Vielä kun laittaa kameran käyntiin, niin niin. Sitten vielä kun avaa mikrofonit, niin kuuluukin varmaan. Noni, kuuluu. Noni! Herran jumala, kun tuli kovaa. Miten sä oot noin kovaa? Ei, mulla on hyvä mikki tässä. Nyt ei oo kartturi, ei tarvii huutaa. Huutaa niin. Kartan lukijalla. Hei, me katsottiin kuule vanhaa Jyväskylää vuodelta 91. Löysä Salonen tuli just tuota langoista. Sä oot vähän samanlainen tommonen rento ja löysä ja et ikinä vaativa itsellesi. En mä ihan niin löysä oo, mutta, mutta tietysti vaativa välillä, että se ei sitten ole keino päästä huipulle. No se on ihan totta, itseltään pitää vaatia. Kiitos kun jaksoit tulla. Tunturin jälkeen. Ei aloiteta nyt siitä, miten tunturi meni, vaan ajattelin, että aloitetaan spekuloimaan vähän ihan sillä sun autourheiluuran alulla, jos mitenkään vaan sopii. Alulla? Siitähän joutuu sitten mennä pitkälle taaksepäin. Mullahan rupeaa olemaan jo 20 vuotta motorsporttia. Niin kauan? Joo. Ensimmäiset kartingkilpailut ajettiin 6-vuotiaana, eli vuonna 2000. Niin kun sä oot niin nuori. Joo. Sä oot ihan lapsi. Sua voi sanoa mekeen lapseksi, kun tuo varikoilla ollaan. Mähän on vähän sulle sellainen isähahmo siellä aina välillä. No pikkasen ollut katsomassa perää ja neuvomassa. Niin vielä kaikki ei pysty kuuntelemaan, mutta aika paljon pystyy ottaa neuvoja opiksi. Sen kyllä tietää, milloin suninen ei jaksa kuunnella. Se vaan tuijottaa ja ei sano mitään. Miten sä oot aikanaan eksynyt karting-hommiin? Tässä on mullekin aika paljon uutta tässä sun karting-taustassa, tai siis karting-aikakaudessa. No vauhtihan oikeastaan kiinnostanut heti, niin kuin mä muistan 4-vuotiaana oli semmoinen pikku muovimopo ja kenkiä kului ja mutsi kiros, että aina menee 3 lenkkarit kesässä ja niillä potkii katon vauhtia. Sitten oikeastaan Fajan pomolla oli karting-auto tai pihamikroauto ja se sitten niin kuin ostettiin siitä ja se niin kuin kiinnosti ja sitten lähdettiin niin kuin ensimmäinen vähän niin kuin mikroauto radalle ostamaan ja siitä se harrastus lähti sitten, että pari ensimmäistä autoa tuli käytettynä ostaa niin kuin Fajan pomolta tai pomon pojalta ja siinä ei sitten kauan mennyt, kun rupesi saamaan niin kuin hyviä tuloksia ja sitten totta kai yhteistyödiilejä ja sitten rupesi saamaan ilmaisia autoja tai autoja käyttöön, että sai uuden karting-auton vuodeksi käyttöön ja ajoi hyviä kilpailuja ja myytiin sitten sen jälkeen pois. Oliko sulla heti pienestä pitäen, tai missä vaiheessa sulle tuli semmoinen ajatus, että tietenkin tämä oli karting-aika, oliko silloin nuorena poikana formulat tavoitteet? No oli hyvin pitkällekin, että oikeastaan se alku lähti pitkälti silleen niin kuin hauskana harrastuksena, että varmaan 8-9-vuotiaana rupesi niin kuin huomaa itse, että niin kun haluaa kartingissa pärjätä, että mä olin niin kun niitä poikia, ketkä meni 90 aikaa nukkumaan ja moni muu sitten jäi pelaamaan kavereittensa kanssa futista ja mitään hauskaa. Itsellä oli ykkösasia se, että saa hyvät unet ja hyvän tuloksen seuraavana päivänä. Että aika nopeasti tavallaan meni vähän niin kun ammattimaiseksi, jos pystyy 9-vuotiaan harrastuksesta puhua ammattimaisesta. Ja siitä sitten tietysti SM:iä lähdettiin ajamaan ja siellä tuli voitto ja EM:issä ja MM:issä pärjättiin hyvin. Ja sitten oikeastaan Reppuli junioriohjelma oli se, missä kohtaa itselle valkin, että hei, tässähän voisi olla hyvät chanssit tuohon formula-uraan ja sieltä saatiinkin tavallaan junioriohjelma sopimukset, mutta myöhemmin sitten ura on kääntynyt rallin puolelle. Mitä vuotta tämä oli tämä Red Bullin tuki? 2011. Okei. Okay. Eikö EP ollut jossain kisoissa sinulla mekaanikkona, vai kummin päin se on ollut? Ettekö te ollut EP jotenkin? Oli mekaanikkona mulle jo. Me ajettiin, olisiko ollut 2017 vuosi, kun ajettiin Red Stepillä tiimille, eli Janne ja Jani Pirttisen tiimissä. Ja EP nyt 3 vuotta vanhempana oli isommassa luokassa, mä olin pienemmässä luokassa ja tavallaan siinä tuli niin kuin ensimmäiset tiimikaverukset sitten tutuiksi. Ja sitten EP lopetti kartingin ja rupesi mennä rallisprintin puolelle ja siinä oli sitten niin kuin itselle tarve mekaanikolle ja EP lähti sitten
mekaanikoimaan mulle, että ihan semmoinen hauska muisto sieltä lapsuudesta. Missä kohtaa sä sitten niinku päätit jättää kartingit? Oliko se, kun sä olit kuitenkin hemmetin nopea kartingkuski, sen mä oon ymmärtänyt, sä olisit siinäkin varmaan saanut uraa aikaa, niin oliko se sitten taloudelliset esteet vai oliko sulla, rupesiko sua itseä kiinnostaa ralli? No ralli oli niinku kiinnostanut kyllä niinku pitkään siinä, mutta kyllä niinku Formula 1 oli niinku ykkösjuttu, täytyy myöntää, että. Mutta aika pitkälti vähän taloudellisiin syihin se sitten kaatui, että Formula Steppi olisi maksanut Formula Renaulttia niin 200-300 000. Ja siinä joutui sunisen poika nostaa kädet ylös, että ei pysty. Että ei niin kuin minkäänlaisia mahdollisuuksia ollut siinä kohtaa. Että puhuttiin kuitenkin, olisinko mä 17 sitten ollut ja 200 000 € rahaa, niin aika mahdottomia summia. Ja silloin ei mitään managereita ollut vielä? Ei oikeastaan ollut. Se reppulin mahdollisuus olisi ollut niin kuin ainut. Mutta se sitten kaatui vähän mun mielestä puoliksi poliittisiin syihin. Että, eihän autourheilussa ole politiikkaa. Älä viititteen, mun ei ole politiikkaa. Silloin tosiaan Maranellon tiimissä ajettiin ja sehän oli niin kuin Santorin poika, ketä sen omisti pitkälti. Nicolas Todd. Joo. Eli Ferrariin hyvin vahvat liitokset ja Red Bullin kuljettaja Maranellolla oli vähän punainen vaate siellä, että palvelun taso tippui aika paljon ja sitten tuli oikeastaan mun uran niin kuin huonoin kausi sitten siitä Red Bullin kaudesta. Se alkoi voitolla, sitten Red Bullin sopimus ja sen jälkeen ei yhtään mihinkään. Että. Eli sitten auto ei tullut uusia moottoreita ja uusia rattaita ja kaikki tämmöisiä asioita. Vanhimmat mahdolliset tuli, että sitten oikeastaan niin tiimin kavereiden dataa ei saanut katsoa ollenkaan ja se niin kuin näkyi hyvin selkeästi heti, että palvelutaso tippui paljon ja sitten oikeastaan tiimi vaihdettiin sitten 3 viimeiseen kilpailuun. Joo. Sinä kautena. Mutta ensimmäinen kisa meni ihan omiin nimiin harjoitellessa. Heti vauhti ei niin kuin ollut sillä tasolla tai maailman huipulla. Ja toisessa kisassa sitten muistan, että oli starttirikki aika jossa. Ja me oltiin 78 siinä. Et ei pahasti ole jäänyt hampaan koloa se aikaa jo. Mutta sieltä sitten erien ja semifinaalien kautta päästiin muistaakseni 7. ruutuun nousee ja finaalissa 3. ja muutaman kierroksen aikana ja kaveri pisti pihalle siitä ja se oli taputeltu siihen se kilpailu ja uran viimeinen kilpailu kartingissa sitten tai ammattiuran viimeinen kilpailu kartingissa oli Las Vegasissa. Aivan. Joo. Siellä oli totta kai isot paineet ja halu voittaa ja sieltä tuli voitettua kaikki oikeastaan ylivoimaisesti, erät, finaalit ja kaikki. Ja sieltä sitten tulinko mä tiistaina kotios sitten ja keskiviikko aamuasi e-mailin ja se oli potkut Red Bullilta. Potkut Red Bullilta? Joo, että ne oli tehnyt sen päätöksen ennen sitä kilpailua ja se oli niinku kiitos siitä Red Bullin juniorin toiminnasta. Mitäs silloin ajattelit? No kyllä se oli oikeastaan tämän niin kuin oman uran ehkä vaikein paikka. Joo. Siinä kohtaa, että tietysti lappu oli kädessä, että Formula 1 päästä ajamaan, jos olet riittävän hyvä ja sitten se niin kuin kaatuu tuommoiseen pitkälti poliittisiin syihin. Ja kyllä siinä niin kuin 2-3 kuukautta oltiin aika synkissä maissa niin sanotusti, mutta kyllä sitten niin kuin motivaatio taas motorsporttiin palasi hyvin nopeasti, että jotain haluttiin tehdä ja sitten sen jälkeen lähdettiin itse asiassa rallikrossiin Pinomäen Jussin tiimillä ja se oli sitten niin kuin vuoden pituinen projekti, että meillä oikeastaan, tai itseä oikeastaan huolehtii eniten siirtoralliin siinä kohtaa, että kun me oltiin pitkälti sponsorahoilla ajettu, että mitä jos mä en voita sarjaa, niin
saanko mä sitten seuraavalle vuodelle budjettia ja kerättyä sitä rahaa sitten ajamiseen, niin sitten tuli vähän semmoinen puoli nössöilynä sitten lähettyä rallycrossiin, että kun siinä ajetaan kuitenkin pitkälti asfaltilla muita vastaan ja rataa, niin se on helpompi lähteä kartingista siihen ja siitä sitten rallin puolelle, että se ei missään nimessä rallia sulje pois. Oletko ikinä miettinyt jälkikäteen, että olisiko pitänyt jatkaa kartingin parissa ja sieltä ehkä päästä sitten vaikka ratapuolelle, koska sä olit kuitenkin niin hemmätin nopea kartingkuski? No ei oikeastaan, että itse kokee nyt mitä enempi rallia tietää, niin kokee, että siinä on isompia haasteita ja semmoisia, mistä itse tykkää, että mutkat on aina erilaisia ja rallit on aina erilaisia, olosuhteet muuttuu välillä mutkasta mutkaa, niin kokee, että se on niinku enempi se, mitä niinku haluaa tehdä pitkällä tähtäimellä, että en tiedä sitten, tulisiko tästä tylsistyttyä sitten ajaa GT-autoja aina samoilla radoilla ja muuta, että itse kokee, että rallissa on haasteita enemmän kuin riittämiä. No joo, ainakin tällä hetkellä. Joo, kyllä. Miten sun ralliura alkoi 2013, eikö niin? Joo, olisiko se F-kuppia ollut? Bemarilla olet ajanut pari kisaa. Joo, se oikeastaan, jos mennään siitä pari kuukautta taakkepäin, niin joo. Rallycrossihan niin kuin meni hyvin. Ja 4 kisaa sitten loppujen lopuksi ajettiin EM:ssä ja sieltä tuli sitten EM-sarjassa jokaisessa A-finaaliin ja sitten kakkonen ja viimeisen kisan voitto. Ja tie nousi taas pystyy, että 8000 oli mennyt siihen kauteen rahaa ja taas tarvitsisi lisää rahaa ensi kaudelle. Ja hyvinkään uuan päättäjäisissä sitten oltiin ja olin vuoden autourheilija kyseisessä moottoriurheilukerhossa ja siellä sitten kysyttiin taas, että mitäs meinaat ensi vuonna tehdä. Että siellä muistan vastauksen edelleenkin, että ralli kiinnostaa ja rallycross kiinnostaa ja voin itse asiassa formulitakin lähteä ajaa, jos vaan budjetti löytyy. Mutta se sitten oli tietysti se formulapuoli, niin tiedettiin, että se todennäköisesti ei tule tapahtumaan, mutta sitten lähdettiin rallipuolen rakentaa. Ja muuan Tapio Suominen itse asiassa oli katsomossa silloin ja harmitteli, että hänestä ei tullut vuoden moottoriurheilijaa sinä vuonna. Hän olisiko se Junnu SM voittanut silloin tai jotain. Joo. Mutta yleistä nosti käden pysty, että hänellä on semmoinen pemari, millä pääset ajamaan. Että, okay. että jos ralli kiinnostaa no sit siitä lähdettiin sitten eteenpäin sopimaan asioita, niin loppujen lopuksi sopimus oli, että pohjapanssari piti hommaa. 175 euroa maksoi se. Ja sitten auton toinen omistaja, eli Lassila Joni, nykyisiä tai entisiä TGS-mekaanikkoja, pitää olla kyyvissä. Joo. Että se oikeastaan perustui vähän enempi siihen, että tietysti Tapsa tiesi, että poika osaa ajaa, mutta haluttiin kehittää se rallijuttu, eli ei haluttu niin kuin kartturiksi ottaa siihen heti, ketä tuntee kaikki paikalliset tiet. Että se oikeasti ajetaan pimeästä ja katsotaan, mikä on kuskin taso. Ja sillä mentaliteetillä lähdettiin. Ja sitten totta kai Lassilla Joni, kun on mekaanikkomiehiä, niin siellä oli hyvä niin kuin auton ylläpitäjä sit samalla. Ja siellä oli sitten motivaatiota tehdä se työ vähän niin kuin, tai aika pitkälti talkoilla. Että silleen se ralli sitten niin kuin lähti niin kuin alkuun. Ajoit sä oikeasti nuo kaikki kisat pimeäseen? Oli ihan rehellisesti pimeäseen, että toki sieltä tuli huhuja aina siis silleen, että kakkospätkällä 7-kilisen kohtaa tiukka oikean paha mutka. Mutta kyllä ne niin kuin ihan pimeäseen oli, että ei niitä siihen aikaan oikein ymmärtänyt, että videoitakin pystyisi katsoa ja opettelemaan niitä pätkiä. Mutta se oli ehkä hyvä, että se opetti tiesilmää siinä kohtaa. Ja opetti sitten taas tavallaan jotakin asioita kantapään kauttakin sitten, että mun mielestä siinä kohtaa niin ei nyt ehkä välttämättä
järkki on hirveästi lähteä niin videoilta opettelee pimeän rallin pätkiä, että sitten taas vertailu muihin on törkeä hankalaa, että oliko se oikeasti nopea vai oliko sulla aikaa harjoitella pätkät ja jossain kohtaa se todellisuus tulee kuitenkin vastaan, kun lähdetään ajaa nuotista ja kaikilla on mahdollisuus tutustua niihin pätkiin. Aivan. Niin, mä sanon teille, hyvät katsojat siellä, teet on hirveä määrä ja se on ihan mahtavaa. Jos teillä on kysymyksiä Teemolle, mä en kerkeä lukea tuota chattiruutua, niin laittakaa ne sinne mun Discordiin, siihen mä näen tästä hyvin helposti ja saadaan tuota Teemolle kysymyksiä, eli huutomerkki Discord. No, sun kolme F-kuppikisaa, sä olit 2-2-1 omassa luokassa, eli tietyllä tapaa sun rallikokemus huomioiden niin vakuuttavaa tekemistä, ja sitten hypättiinkin jo etuvetoautoon, eikö niin? Joo, se itse asiassa kävi sillä, että tietysti autohan oli nopea siinä kohtaa, että siellä oli pelkkiä podiumisijoja otettu, ja se oikeastaan sitten Lassila ja Suominen, kun teki sen talkkoilla, antoi auto ilmaisessa käyttöön ja autoarvo nousi sitten huomattavasti, niin ne myi sen sitten, minkä itse ymmärtää totta kai. Että. Ja siinä kohtaa se oli oikein, että se oli tavallaan mun makso niille tämä mun kiitos sitten niiden suuntaan, että ne sai siitä jotakin rahaa sitten edes. Että isothan riskit siinä oli, että annetaan poika pikku tai auto pikku kartingin pojalle käyttöön ja se olisi voinut loppua miten vaan. Mutta sitten tosiaan auto lähti vähän alta. Et toki tiimi säilyi ja hyvissä suhteissa mentiin ja se oli ehkä oikeakin valinta sitten, että lähdettiin etuvetosiin siitä eteenpäin. Että se Pemari oli hyvä aloitusauto, halvat kilometrit ja sitten oikeastaan Horkaman Teemu tuli kuvioihin Hyvinkään Ford liikkeen vaunulasta. Kyllä. Eli se oli ST Fiesta NL-äisenä, että 150 hevosvoimaa ja muuten kilpailut, siinä oli vähän etulukkoa ja suorakytkentälaatikkoa, että se oli sillä puolella niin tekniikan puolesta vähän eteenpäin, vaikka tehot tippukin. Niin, että se ei ollut tämmöinen vakio 1600-luokan auto, vaan ihan siis lukollinen auto. Joo, lukollinen auto, että voidaan jo puhua, että lähellä R2. Eli onko se nykyään SM3-luokan autoja, joo. No mennään nämä pari ekaa vuotta tässä vähän nopeammalla tahdilla, mutta sitten sä siirryit tosiaan, Fiestalla ajoit ensin SM-iä ja F-kuppia Jauhiaisen kanssa, tai sä ajoit pari ekaa vuotta Jauhiaisen kanssa. Mutta sitten tapahtui jotain mielenkiintoista 2014 Jyväskylä. Oliko nämä jo silloin näitä junnutähtijuttuja? Joo, tulevaisuuden tähtikilpailu oli. Eli me lähdettiin 2014 ajamaan SM:ää Fiestalla ihan siitä syystä, että AKK oli tehnyt semmoisen tulevaisuuden tähtipalkinnon ja 4 osakilpailun jälkeen viisi parasta, tai 5 joukossa pitää olla alle 25-vuotias, niin pääsee jatko haasteisiin sitten ja siitä valitaan sitten paras kuljettaja ja se oli oikeastaan itselle yksi uran käännekohdissa sitten, että pääs AKK:n tukemana MM-ralliin. Niin, ja se katsojille voidaan kertoa sitten valintatapahtumassa, että siellä järjestetään kuntotesti, englanninkielinen haastattelu, suomenkielinen haastattelu ja sitten vielä nuottiakin, ainakin nykyään nuottitesti tai joo, tämmöinen. Oli silloinkin nuottitreeni. Et silloin itse asiassa muuan Mikko Markkula taisi olla tuomitsemassa omaa nuotittamista siinä kohtaa, että siinä kohtaa se oli, Mikko oli silloin uusi ihminen MM-sarjan huipulta ja varmasti ammattitaitoinen mies siinä kohtaa. Niin ja vieläkin, oho, Mikko taitaa istua sun vieressä tälläkin hetkellä. Kyllä. Miten siis mä muistan tämän sun uran alun, koska sä lähit tosi nopeasti periaatteessa jo ulkomaille, niin sähän olit silloin tosi, susta paljon puhuttiin, että tää on seuraava tähti. No sähän oot tähti, ei se, mutta siis se, että sun vauhti, sun kehityskaari on ollut ihan sairaan nopea tullut aikaisin, niin oot sä missään kohtaa miettinyt, että se on mennyt liian nopeasti, että sä menit liian aikaisin, lähitte ulkomaille ja tullaan kohta siihen, että miksi, mutta oot sä ikinä kokenut, että olisi ollut hyvä ajaa vuosi enemmän vaikka Suomessa? No on ollut kyllä hetkiä, että tavallaan mehän ei oikeasti ajettu kuin se 2014 puoli vuotta SM:iä,
Ja siitä lähdettiin ja heti MM-ralliin. Ja tavallaan kauden SM-kokemuksessa lähdettiin sitten MM-ralleihin. Että se ei niin kuin valtava kokemus rallista ollut. Että tietysti isoja haasteita tuli siinä alkuun, mutta sitten taas managerin hyvä luottamus kuskiin oli tavallaan yksi avaintekijöitä siinä, että silloin muistan 2015 vuonna, kun lähdettiin etuvetoisella MM-sarjaa, niin sieltä tuli 5 keskeytystä 3 kilpailuun, että se ei kovin hyvin alkanut, mutta iso osa oli kyllä teknisiä, että kerran taas itsellä kaatua ja omaan virheeseen mennä. Se oli toki yhden keskeytyksen jälkeen jo lähdettiin, muistaakseni perjantaina ajettiin aika lailla kärkivauhtia ja sitten se hajosi tekniseen se auto ja lauantaina lähdettiin ihan hampaa tirves vetämään ja sekuntikilissä on kovempaa kuin kukaan muu ja sen jälkeen nurin. Että kyllä siinä oli haastavia hetkiä, mutta kyllä taas niin kuin ollut oikeita miehiä takana, ketä uskonut uraa ja tavallaan vienyt sitä eteenpäin. Missä kohtaa Timo Jouhkin yhteys suhun tuli ja pystytkö kertoa, että miten tämä teidän yhteistyö on tai alko? Se oli oikeastaan sen niin kuin 2014, kun oli se tulevaisuuden tähtikilpailu MM-ralli Suomessa, niin niistä sit varmaan vähän jäi nimi mieleen niin kuin rallin vaikuttajille, että puolen vuoden kokemuksella MM-ralli ja voitto sieltä, niin se oli aika kova suoritus siinä kohtaa. Ja sieltä oikeastaan päästiin myös sen myötä Toyotan junioriohjelmaa, eli Saksan TMG tai Saksan Toyota Motorsportti lähti tekemään VRC-projektia. Ja ne lähti tekemään junioriohjelmaa 2 kuljettajan kanssa ja sinne päästiin niinku kans samantyyppiseen suuntauttiin, mikä AKK:lla oli. Siellä oli kans ajotestit ja esiintymistestit sun muut. Niin sitten oikeastaan niihin aikoihin laitoin Timolle sähköposti, että mites kiinnostaako ja haluatko tulla niinku auttaa tätä projektia maaliin, että lähdettiin ehkä niinku yhdessä enempi niinku siihen projektiin, että mä en tiedä, olisiko Timo tullut siihen ilman TMG-projektia ja olisiko TMG tullut ilman Timon tukea siihen, että siinä tavallaan niinku 2 palasta loksahti yhteen ja saatiin se maaliin, mikä sitten tavallaan toi vähän turvaa niin kuin Timollekin, että 2 ensimmäistä vuotta oli pitkälti TMG tai Toyota Motorsportin maksamaa. Eikö toi Erik Kamidi ollut toinen kuski siinä? Oli joo. Et silloin hakutesteissä oli Kamille, minä. Mä en muista, kieltäytyykö Lappi sitten menemästä, kun siellä oli Skodan sopimukset. Että se olisi muuten varmaan, tai oli kutsuttukin sinne. Ja sitten oli Apring ja Pontus Tiedemanni. Aivan. Eli tämä oli sitä aikaa, kun TMG kehitti sitä VRC:tä ja sitten jossain kohtaa siinä tapahtui jotain ja siirtyi Puuppolaan, mutta sä olit niinku tässä alkuvaiheessa mukana. Joo, että mä olin niinku TMG:n VRC-autoa kehittämässä. Ja sinne tehtiin niinku kehitystyötä ja samalla ajettiin niinku omia kisoja niinku VRC3 ja VRC2 luokassa. Niin, eli tämä on ollut vuodessa 2015, eikö niin? Joo. Mä tässä katson sun 2015 vuoden tuloksia, niin oliko nämä Skoda-jutut, niin oliko nämä TGS-hommia? Se oli TGS-hommia, eli ne Skodan kilpailut, mitä siinä oli, olisiko ollut 4 kilpailua, niin ne olisivat niin kuin Timon maksamia ja tavallaan sellaisia niin kuin oppikoulukisoja, että meidän mielestä tarvittiin enempi kilpailuja, tarvittiin nelivetokokemusta ja kokemusta erilaisista ralleista, erilaisista olosuhteista, niin ne olisivat niin kuin ekstra kisoja. Oliko sulla silloin 2015 tässä, kun sä olit siinä junnuohjelmassa mukana, niin pystytkö kertoa, mitä siinä kävi ja oliko se, en toi vallankaappaukseksi sanoa, mitä siellä tapahtui, siitä me ei ruveta spekuloimaan sen enempää, mutta te kuitenkin olitte Erikin kanssa kehityshommassa, se lähti sitten Fordille, niin oliko sulla sellainen olo, että sä jäit vähän tyhjän päälle, koska varmaan haaveena oli se, että sä olisit päässyt Toyotan niin kuin TMG:n kuskiksi? No joo, kyllä siinä tavallaan niin kuin kaikki sopimukset olisi taas niin kuin ollut VRC-tiimiä.
mutta tota, siinä kohtaa just tuli se, että tota, ehkä se ei ole huono juttu mennä niin kuin 2016 vuonna ajan VRC2 yksityistiimistä, toki tehdastiimin tuella, mutta tota, tavallaan harmitti, että se VRC-projekti ei säilynyt TMGllä, kun sinne oli jalka oven välissä ja sopimukset ja kaikki. Mutta tota, iso onni siinä oli itsellä se, että TMG halusi suorittaa sen projektin loppuun asti. Eli ne vielä kustansi sen 2016 vuoden, vaikka se projekti oli mennyt jo Tommi Mäkiselle ja eri firmalle. Okei, ja sitten loppu on historia siinä. 2016 vuonna sä olit pisteissä muistaakseni kakkonen, eikö ollut näin? Joo, eli tota, siellä oikeastaan ajettiin pitkälti Lesa-Pekka Lappia vastaan, se oli tehdaskuskina Skodalla. Ja tota, Elfini oli sitten tiputettu muistaakseni siksi vuodeksi VRC2-luokkaa ja Fiestalla. Ja, ja tota, aina ne kaksi kuljettajaa sitten löytyi ajamassa tai vastakkain, että tota, pitkältä ajalta tuttuja kilpakumppaneita. Sähän ajoit siis Tonin autolla jotain ja sitten sä ajoit tota Orekan autolla, mutta oliko se kuitenkin niinku Tonin, eikö sulla ollut niin, että sulla oli Tonilta iskarit ja kaikki lukkohommat ja tämmöiset silloin, vai muistatko mä ihan väärin? Joo, lukot tai iskarit, mitä kehitettiin, niin oli niinku Tonilta. Joo. Sitten osa, että tota, tietysti kaikki Suomen iskarit ei toimi sitten Sardinin ja Raffissa olosuhteissa, mutta tota, siinä mielessä tavallaan oltiin niinku hyvässä tilanteessa, että tota, kun tultiin Suomeen, niin oli nopeat vehkeet alla. Oliko sulla tasavertainen kalusto EPC? Saitko sä niinku sieltä samanlaisen, pystytkö sä sanoa, että sulla oli samanlainen vai oliko sulla semmoinen, niinku, annoit sä vähän tasotusta autossa? No, mun mielestä tehtaalla on aina tehdasosat pikkasen edessä. Mutta tota, et varmasti jotain moottoripäivityksiä, karttoja, siellä oltiin vähän edellä meitä. Mutta tota, kyllä mä väitän, että niinku sitten esimerkiksi iskareissa me oltiin edellä yksityistiiminä. Että tota, esimerkiksi jossain Sardinissa, kun se on ehkä yksi vaatimista niin kuin ralleista iskareille, että on tosi röykkystä ja pomppusta ja pitää olla kunnon tuki iskarilta, mutta tarvitsee hirveästi vetopitoa myös. Että sitten taas semmoisessa osakilpailussa me oltiin edellä. Et sitten taas Suomi ja Englanti oli niinku meille vaikeita kisoja niinku tehdasautoon nähden tai Esa-Pekka Lappiin nähden, että siellä tuli vähän tappioa, mutta vaikea sitten mennä sanomaan, että mikä on nopeampi auto. Tietysti tehtäällä on aina aina tota, parempi kokemus ja tieto siitä, ja jos tulee päivitysosia, niin varmasti ne menee sinne ekana aika asiakkaille. Niin varmaan Toni, kun oli kuitenkin sulla osissa kisoissa ainakin niin kuin Tonin autolla ajoit, niin Tonillahan on kuitenkin niin huippusuhteet tota, Skodalle, niin varmaan sieltä nyt jotain semmoisia vähän parempia kuin ihan asiakasosia on sullekin saatu. No joo, kyllä me oltiin ensimmäisiä asiakkaita, ketä ne sitten sai, niin. Jos sieltä päivityksiä tuli, että mutta tota, sille, että niinku hyvin pääsi niinku Lappia vasta ajamaan niillä autoilla. Et monesti puhutaan, että yksityisautolla ei pärjää. Ei ole mitään toivoa tehdastiimejä vastaan. Ja sen jälkeen tulikin se luokka, joka on tuo VRC 2 ja VRC 3. Aivan. Mikä tota, ehkä mun mielestä on vähän väärin. Että fakta on se, että yksityisautollakin pitää pystyä ajaa tehdaskuskeja vastaan. Niin, tämä on semmoinen sääntöhemmetti, mutta siihenkään me ei tarvitse enempää mennä, mutta mä oon ihan samaa mieltä, että jos on R5-auto, niin se on ihan sama, onko se tehtävä vai jos sä oot tarpeeksi kova jätkä, niin kyllä sä vedät niin kuin sä vedit. Niin, kyllä. Ja sitten sä saat sen mahdollisuuden tietenkin näyttää. No sitten hypätään vuoteen 2017. M-Sport tuli kuvioihin. Koska sä sait tietää tästä ja tiedätkö, miten tämä on Timo tämän hoitanut? Miten paljon sä oot ylipäätänsä ollut niin kuin vuosien varrella, silloin kun Timo on sulla ollut managerina, kun on vieläkin, niin miten paljon sä oot ollut niin kuin tietoinen tulevaisuuden asioista? Puhutteko te paljon Timon kanssa vai onko se semmoinen, että Timo sanoo, että tonne mennään? No, oli siinä niin kuin pieni käry, mitä silloin on niin kuin tapahtumassa. Mutta totta, varmasti kaikkea mä en ole kuullut ja vähän silleen, että mä en halukkaan tietää kaikkea, että haluu keskittyä ajamiseen
ja tavallaan olla yksinkertainen sille, että hoitaa se oma osa-alueen ja jättää sitten nuo asiat sitten managerille Timolle hoidettavaksi, mutta tota, kyllä me silloin 2016 vuoden jälkeen niin meilläkin olisi ollut mahdollisuudet mennä Skodalle tehdas kuljettajaksi, mm-hmm. mutta sieltä tuli ehto, että sä et saa Pontus Tiedemannia voittaa. Oho. Ja 2016 niin mä olin periaatteessa voittanut sen koko aika. Aivan. Niin mikä järki siinä olisi sitten olla mennä sinne, että tota, ne olisi sitten halunnut ajaa meitä, ajattaa meitä niin kuin niitä Aasian sarjoja ja tota, MM-sarjoja mä pääsen ajaa, mutta Pontus Tiedemanni on numero yksi. Olisiko se, niin, ollut, olisiko se ollut palkkapaikka kuitenkin? Ois ollut joo. Mutta tota, mun mielestä siinä kohtaa, kun mä olin NS-kuljettajarankingissa muitten eellä, mm. niin, niin tota, ei siinä ole järkeä lähteä ajaa sitten niin kuin Pontus Tiedemannin aisapariksi siihen ja luovuttaa kaikki voitot hänelle. No mitä jos sä nyt mietit, Teemu istuu, Teemu 2016 istuu siis oikealla puolella ja se miettii, että pitäisikö hänen mennä Pontuksen aisaparissa, että olisi saanut Skodalta työpaikan, pari-kolme vuotta saanut palkkaa, vai olisiko päätös edelleen sama? No, uskoisin, että päätös on edelleen sama. Että tota, tietysti se olisi ura voinut lähteä hyvinkin eri raiteille siihen, ja sitten, jos sä tyydyt siihen häviämiseen, niin, niin tota, se olisi voinut olla varmaan aika vaikea paikka. Ja sitten pomo on kuitenkin aina pomo, ketä sitten määrää, ajetaanko vai eikö ajeta. Mm. Että tota, kyllä itselläkin kävi mielessä se, että no vedetään täysin sitten, että tota, voitetaan ja päästetään se viimeisellä pätkällä ohitte. Tai vedetään sitten, sitten aateet siitä, että myöhässä maali aateelle ja minuuttitakkiin ja sillä annetaan voitto. Siellä on tota, horat, eikö mikä se on, horatekki? Horatekki olisi varmaan hyppinyt riemusta sieltä. Niin, että se olisi sitten voinut näyttää hölmöltä niidenkin suuntaan. Että. Tästä mutta on, onhan sitä myöhemminkin niin tehty. Niinpä. Tämä on mutta yksi sun puoli, mistä mä tykkään, toi määrätietoisuus. Se on, se on, tota, se on oikeasti yksi sun parhaita puolia. Haluatko kertoa lisää tästä, että näitä on myöhemminkin tehty? Katsoja varmaan no, kiinnostaa. Päällimmäisenä nyt, olisiko ollut 2018 sitten Suomessa. M-Sportilla kun ajettiin ja tota, mehän sitten oltiin varmaan joku 20 sekkaa saatiin perjantaina revittyä eroa Osieriin ja Elfiniin, ja meillä tuli jarrumurheet. Ja tota, jarruletku kun meni poikki, oltiin aika lailla tasoissa sitten, kun lähdettiin lauantain päivään. Ja tota, puoli minuuttia mä saan revittyä eroa Osieriin sitten samalta lähtöpaikoilta. Ja tota, tulihan sitten sunnuntaina sitten totta kai tallimääräys. Että pitäisi toi mestari päästä ohi. Joo, kyllä. Kyllä se niin kuin siinä kohtaa otti päähän ihan pirusti, mutta kyllä me niin kuin päästettiin se, mutta kyllä me tehtiin se niin, kuin niin härskisti kuin se voi tehdä. Elikkä mä jatkoin kaasupohjassa niin pitkään kuin oli mahdollista. Ja tota, tokavikalla pätkällä sitten nostin sen verran, elikkä me oli niin kuin Osierin pätkäaika oli tiedossa, niin tiedettiin tarkettiin aika. Et me oltiin sitten, tähdättiin just sen alle, eli me jäädään niin poverille sen taakke sitten. Eli me jätettiin, laskettiin sekunnit silleen, että me ollaan sekunneissa, jäädään pikkasen taakke, ja sitten me otetaan 20 sekkaa aikasakkoa sitten olemalla myöhässä aateelta. Ja tota, poverille lähettiin silleen, että mä olin 0,8 sekkaa perässä. Muistan tämän kyllä. Että tota, kyllä siinä niinku, se oli se, mitä itse halusi tehdä, että vedetään täysiä ja stoppi maaliviivalle ja aika otetaan just sille, että päästään heti sepin perään ja tota, sille, että se on niin oikeasti tekemällä tehty. Aivan. Mutta tota, tietysti niissä tilanteissa, no, ottaa se päähän, mutta on se eräänlainen saavutuskin siitä, että joutuu sitten päästään maailmanmestareita heille. Onko näissä tilanteissa, no nämä on varmaan ollut tietenkin Timon hoitavia asioita, mutta onko se ollut tuossa siinä asemassa, että sitten on neuvoteltu niin kuin jotain juttuja tulevaisuuteen? No ei oikeastaan, että ne oli sitten niin kuin itse kokeet, että se on vähän sellainen niin kuin
ansaittu asema sitten, että ei se niin kuin, mä tiesin, että se oli ensimmäinen toinen PRC-kausi itsellä, niin sitten oli siinä asemassa ja mestaruuden eteen pitää tehdä, että kyllä. Pomoja pitää kuunnella. Aivan. No nyt hypätään aikajunalla vähän taaksepäin tähän fiestavuoteen, kun sä tosiaan et ollut tehaskuski, sit sä periaatteessa tulit, jos nyt voi olla R5-puolella Fordilla tehaskuski, niin susta tuli tehaskuski ja sähän ajoit hyvin, niin millainen pudotus, koska mä muistan tämän vuoden hyvin, me tällä ruvettiin porukassa ja ole aika paljon tuolla ralleissa, niin sullahan on siis semmoinen vahva puoli, tai ei vahva, jännä puoli, että sä haet usein negatiivisuuden kautta itsellesi niin kuin kipinää, ja silloin sä tona vuonna sä hirveästi vertasit aina autoa Skodaan, ja hait siitä, ja muistan silloin, kun mä suhun rupesin silloin paremmin tutustumaan, niin mä välillä ihmettelin, että on se halvattu ihmeukko toi, kun se on noin negatiivinen ja haukkuu itteensä ja haukkuu autoa ja kehuu Skodaa. Mutta käytitkö sä sitä ihan vaan niin kuin motivoimaan itteensä? No kyllä se oli pitkälti sitä, että tavallaan hyvän olon tunnehan tappaa kehityksen. Mm. Että jos on hyvä tunne, niin et sä välttämättä kaikkea saa silloin parasta irti. Toki myöhemmin tietysti huomannut se, että rallin pitää olla hauskaakin, että sitä jaksaa tehdä vuosia ja mahdollisesti 10-15 vuotta. Mutta kyllä siinä tietysti siihen aikaan niin oli ehkä pudotus tai ensimmäinen vaihe, kun piti oikeasti ajotyyliä rupeaa muuttaa Skodasta Fordiin. Ja siinä niin kuin oli haasteita ja selkeästi se ei niihin aikoihin ollut yhtä nopea autoa. Että Skodalla ajettiin mestaruudesta, ja kun mentiin Fordille, niin se mestaruus ei ollutkaan niin kuin itsestäänselvyys, ja sitten joutui oikeasti rupeaa taistelemaan. Että oli, sanotaan, pudotus ja harmitus tavallaan, että edellisenä vuonna se VRC2-luokan mestaruus ei ihan parista pisteestä kiinni hävitty EP:lle, ja EP kun meni VRC-luokkaan sitten, niin ajattelin, että no itsellä olisi nyt mahdollisuus VRC2-luokan mestaruuteen. Mutta se ei ollutkaan niin helppo juttu sitten niillä autoilla. Sanoit, että ajotyylin muutoksen joutui tekemään, niin mä nyt tiedän minkä takia, mutta katsojat ei välttämättä tiedä, niin minkä takia joutui tekemään ajotyylin muutoksen? Geometria on hyvin erilainen, eli Fiesta on vähän tunnettu siitä, että se keinuu ja huojuu ja on niin kuin laiska kääntymään alustan puolelta ja sitten se edellyttää, että mennään tosi jyrkkiin lukkoihin, eli lukkojen puolesta saadaan toki paljon vetopitoa, mutta sitten se on vähän kulmikasta ajamista. Eli semmoinen tarkka pieni ohjaaminen on niin kuin hankalampaa Fordilla, mutta sitten siinä on taas hyvä vetopito, että se vähän kompensoi sitä, että ajotyyliltään erilaisia. Ja eks vielä sanonut joskus muistaakseni silleen, että sä pystyt Skodalla tailbreikkaamaan paljon paremmin mutkiin kuin Fiesta? Joo, se oli itseltä ehkä ratapuolta niin kuin vielä vahvuus, että pystyy trailbreikkaamaan syvälle mutkaan, syvälle apeksiin ja ottaa siinä aikaa kiinni. Ja sitten kun jyrkät jarrurampit edessä, niin sitten se vaan menee puskee eteenpäin, että se oli niin kuin hankalampaa ja sitten siihen täytyy sopeutua. Että tietysti hyvät kuskit sopeutuu autoon kuin autoon. Ootko hyvä sopeutua? Kyllä tässä on joutunut oppisopeutumaan. Että tietysti nyt on useampi vuosi ollut Fordilla, että olisi jossain kohtaa ehkä kiva päästä kokeilemaan muitakin lähinnä sen sopeutumisen mielessä, että muistaa taas minkälaista on ajaa muita autoja. No eihän se ole, kun laitat kättä taskuun, kun sä oot niin hyvin tienaava ralliammattilainen, niin kättä taskuun ja mennään ajamaan jollain toisella merkin. Näin on. Tiesitkö sä 2017 vuoden alussa, että sä pääset ajaa VRC:llä? Oli tiedossa, että 2 VRC-osakilpailua päästään ajamaan. Ja nehän valikoitu sitten sen mukaan, missä itsellä oli eniten kokemusta ja luotettiin, että on itsellä vahvimpia kilpailuja, että saadaan niinku näytön paikka niin sanotusti läpimurto tehtyä ja nehän sitten onnistui hyvin. Niin, Puolassa olit 6. vaikeissa olosuhteissa. Siellä oli jotain joku pikku hässäkkä siellä oli. Mä en vaan muista, mikä siellä oli. Joku pikku juttu siellä oli sulle. Joo, siellä ainakin kerran jouduttiin vähän peruuttelemaan, että sieltä tuli. Oikeastaan iso shokki oli se, että kun
VRC2:sta oli siipeä hirveästi VRC:hen ja tota, sitten pääsi niinku siihen fiilikseen, tai siihen niinku pitofiilikseen nopeasti sisään, mutta sitten aina tuli tota, sokkina ne risteykset sitten, kun ollaan hitaassa vauhissa, sitä aerodynamiikkaa ei olekaan. Mm. Niin sitten tuli niinku yhteen niinku risteyksessä ajettua vaan puuhun suurin piirtein. Ja tota. Mutta onneksi oli ihan hiljaisesta vauhista, että siinä ei niinku hajonnut mitään. Miten tota sun valmistautuminen tuohon puolaan? Paljon sä sait testiä ja paljon sä tutustuit autoon ennen ekaa kisaa? Oltaisiko me kuule Englannissa ajettu? Greystokeissa. Joo. Kehitystesti Greystokeissa. Joo. Mutta tota, siellähän olosuhteet sentään osui hyvin, että siellä yllättäen satuu vettä. Vettä niin kuin kisassakin. Että se oli vähän niin kuin hyvä juttu. Eihän Englannissa sada ikinä. Miten, tota, miten kauan se vaati aikaa tottua niin kuin VRC? Koska se muutoshan on kuin yö ja päivä verrattuna R5:een. No päivän se otti. Päivän se otti. No ekana päivänähän vedettiin pohjat heti. Niin, vedettiin. Tokallenkin eka pätkä. Heti kun oli ensimmäinen mahdollisuus. Että aamulenkkihän meni siinä mutalillussa sitten. Mm. Kärkiautot hyöty tosi paljon, että me hävittiin niin kuin 15 sekkaa, 20 sekkaa pätkä. Ja tota, muistan, että olisiko ollut toisen lenkin ensimmäinen pätkä. Mm. Vedettiin VRC-pohjat ja ajateltiin, että tämähän on helppoa hommaa. Ei muuta kuin laskee kaasupohjassa menemään. Niin. Ei se sitten aina ihan niin helppoa olekaan. No kyllä sitten on ruvennut ymmärrys kasvaa tästä ja todennut, että ei se ihan niin helppoa olekaan. Mikä tota oli helpointa, vaikeinta tuossa ekassa kisassa ajaa tommoisella tykillä, jos nyt voi sanoa, kun se nyt oli kuitenkin ihan ekaa vuotta silloin nuo autot käytössä? No ehkä iso juttu oli just se pito ja aerodynamiikka. Mm. Että tavallaan autohan itsessään helpompi ajaa. Sulla on paremmat iskarit ja keskilukko ja autohan toimii niin kuin ajatus koko aika. Mutta tota, iso sokki tuli se, että kuinka kovaa ja ajaa jokaisen pätkä. Elikkä VRC2, kun lähdettiin voittotaistelussa viimeiselle pätkälle, niin oli hirmu yritys ja onnistuminen ja oli niin kuin, nyt vedettiin kovaa, niin VRC:ssä vedetään joka pätkä silleen. Niin se oli tavallaan semmoinen sokki. Ja tavallaan se, että vauhtia oli silloinkin, mutta siinä kohtaa ei niin kuin rutiini ja tasaisuus riittänyt siihen vauhtiin kunnolla. Mun on pakko tarttua, sä sanoit, että auto toimii kuin ajatus. Toimiiko se koko ajan kuin ajatus? Ei se aina, mutta silloin se tuntui siltä, että se oli tota, VRC2:sta, kun ei keskilukkoa, niin se VRC-autolla ajaminen tuntui niin kuin huomattavasti helpommalta ja käyttäytyi just niin kuin itse halusi. No Jyväskylähän oli sulta mieletön kilpailu. Sä taistelit periaatteessa voitosta, ei periaatteessa, vaan taistelitkin voitosta. No kakkossiasta ehkä enempi. Niin, no joo, Lappi taisi mennä puoli minuuttia. Niin, no joo. Karkuun, mutta tota, periaatteessa ilman Oonin pohjassa meidän yhden risteyksen pitkässä, missä hävittiin puoli minuuttia. Että se olisi niinku periaatteessa ollut mahdollisuudet jopa voitosta taistella siellä. Eikö se ollut semmoinen ralli, muistan silloin juteltiin, että suurin piirtein kaikki tai ei mitään, että nyt katsotaan, mihin ukostaa. Joo, kyllä muistan, ralliin lähdettiin sillä mentaliteetillä, että jos nyt sattuu jotain itselle, niin sitten kuuluu sattuakin, että sitten se ralliura on tässä näin, että kyllä siinä niin lähdettiin niin kaikki tai ei mitään periaatteella, ja rallin aikanakin itse asiassa tiedostettiin, että ulos ajoi tai virhe on mutkalta lähempänä. Mutta tota, siitä kerran saat ensimmäistä kertaa vaan Nesterallissa, kotirallissa ja VRC-autolla ja haluttiin näyttää se tiimipäälliköille, että ei olla kakkoskuskeja, vaan mä haluan voittaa ja olla podiumilla. Aivan. Oliko tuolla mitään keskustelua ohjeista vielä? Tuliko tuossa rallissa ohjeet kanssa? Ei tullut. Me oltiin katoa asiakkaita siinä kohtaa, että asiakas kun maksaa, niin se päättää, miten se ajaa. Mä kysyn muuten noppikysymyksen sulta tähän väliin. Satutko tietämään, että auto, millä sä ajoit Suomessa, niin minä vuonna sä oot viimeksi sillä samalla korilla ajanut? Ei mitään käsitystä. 2019. Oho. EVRC kertoo nämä asiat. Että ihan tuoreella korilla.
Niin, no, kato, ne M-Sportilla ne ei ruostu ne korit. Ei, eikä ne rupea elämään ollenkaan. Niin. Ne on pakko pakasta vedettyä joka, joka hommassa. Sitten vielä jatkukaus R5:llä tietenkin ihan normaalisti, ja sä olit kolmas pisteissä. Mutta sä voitit silloin jossain, ootas, missä sä voitit? Espanjassa. Joo, niistä ei hirveästi muistoja ole, että. Mutta tosiasia oli just se, että vähän suorituskykyä puuttu silloin VRC2-luokassa. Mm. Mutta sitten oli pohjalla se, että VRC-luokassa oli jäänyt sepitaakke ja samalla autolla ja oli jäänyt oittitaakke samalla autolla, että tavallaan oli kovat näytöt siinä kohtaa. Niin, sä olit silloin niin sanotusti kuuma peruna. No joo, kyllä. Oliko tässä kohtaa mitään neuvotteluja, jos tiedät tai voit sanoa, en tiedä mitä kaikkea sä voit, jos haluat sanoa, niin tuliko muiden tiimien yhteydenottoja? Siinä kohtaa ei ollut. Et se oli niinku aika varma, että M-Sportilla homma jatkuu. Ja. Okay. Mutta silloin 2016 lopullahan, niin kun ajettiin Skodalla vielä, niin mullahan oli Tommi Mäkiseltä, Toyotalta, sopimus kädessä. Ja no itse asiassa siinä Latvalan kirjassakin taitaa olla kuule kerrottuna, että sopimus oli, oma nimi oli alla. Joo. Ja me oltiin sitä lähettämässä Toyotalle ja sovittiin, että niinku ne kirjoittaa sen parin kolmen päivän sisään alle ja homma on selvä. Okei. Okay. Mutta sitten tuli tämä Volkkarin lopettamispäätös kaikille yllättäen ja mä olin sitten siinä taistelemassa Osierin ja Latvalan kanssa tallipaikoista ja jostain syystä ne sitten päätyi kokeneempiin kuljettajiin siinä kohtaa. Miltä siinä kohtaa tuntui? No oli se iso pettymys, että se olisi ollut ensimmäinen kohta, kun olisi päässyt niin oikeasti ammattilaiskuskiksi kunnon tehdastiimiin, että se olisi niin kuin ollut ensimmäinen niin kuin paikka ammattilaisena kunnon VRC-tiimissä. Ja tavallaan ehkä semmoinen ensimmäinen paikka, kun olisi omia tai perheen uhrauksia saanut ehkä jopa takaisin päin. Että. Mutta se nyt oli onni tai kohtalo, mutta se meni nyt näin. No, elämässä Teemu kaikki tapahtuu jostain syystä ja kaikella on tarkoitus, niin tälläkin on joku tarkoitus, mutta se selvii ehkä joskus sitten parin vuoden päästä, että mikä se tarkoitus on ollut. Näin on. Sitten, anteeksi, nyt tuli kauhean yskäsy siihen mikkiin. Vielä jotain roskia kurkussa näköjään. Sitten vuonna 2018 täyssarja miinus Montteniin VRC:llä. Mun on pakko kysyä tämmönen kysymys sulta, että kun sulla oli semmoinen aika moninkertainen maailmanmestari tallikaverina, niin ei se yksistä, että millainen se oli tallikaveri, mutta se, että miten paljon sä tutkit dataa ja miten paljon sä kattelit esimerkiksi sen ajotyyliä, koska sen ajotyylihän on aika erilainen, mitä ainakin aika moni muu on ajanut ja sitten moni on sen jälkeen siihen yrittänyt siirtyä, niin oletko sä kopioinut sen ajotyyliä jotenkin tai miettinyt sitä? No aika pitkälti, että kyllä se oli niin kuin silloin se suunta ja kuski, mihinkä kaikki vertailu kävi. Mm. Eli tietysti aika raaka paikka heti useamman maailmanmestaruuden voittaneen se kuskiin vertaa. Ja siinä kohtaa mulla ei ollut rallista kokemusta kuin 3 vuotta. Mm. Miehen oli, taisi olla siinä kohtaa 4 mestaruutta tai jotain. Että. Mm. Että oli silleen raaka paikka, mutta kyllä se opetti sitten tosi paljon, että tietysti ajotekniikka, tai tietysti Sepi kun oli tiimissä, niin säädöt oli aika paljon kopioja siltä, ja sitten totta kai ajotapaa ja tyyli joutui sopeutua siihen suuntaan, ja kyllä mä sanon, että se on ollut hyvä juttu, että kyllä niin kuin On paljon oppinut ja pystynyt viemään ajotyyliä siihen samaan suuntaan. Kerros katsojille, miten se ajotyyli muuttui. Mä eilen siitä spekuloin, kun käytiin tunturia läpi ja katsottiin tänäkin itse asiassa onboardia, koska Ottihan kopioi ihan täysin sen ajotyylin ja kontrollin. Miten se
miten se niin kuin muuttuu? No isoin juttu on se, että Sepillä on hirveän monta eri jarrutustyyliä, miten se jarruttaa mutkiin. Eli kun tullaan kovasta kyvistä risteykseen, niin se osaa lyödä sinne heti sen maksimipaineet jarrutuksessa. Ja sitten kun mennään täysmiinuksia ja helppoja loivia mutkia ja pistää ihan pikkasen vaan rauhoittaa, niin sitten sieltä löytyy se muutaman paarin jarrupaine. Ja tavallaan se variaatio oli ihan mielessä. Skaala oli tavallaan ihan mieletön, kun itse pääsi siihen kyyssäkin istumaan. Se oli niin kuin yksi isoimmista oivalluksista, mitä itse tajusit. Että se ei ole vain yksi tapa jarruttaa, vaan kaikki mutkat on erilaisia ja usein niissä on täysin erilainen jarrutapa. Niin ja hyvin paljon, eikö se hyvin paljon myös kontrolloi tavallaan kaasulla joo, sitä jarrutuksen, hommaa? Joo, jarrutuksen aikana ja sitten erikoisuutena vielä se, että Sepi asettaa auton asentoon mutkassa niin kerran sisäänmenossa. Ja se on jo sisäänmenossa ulostulon suuntaisesti ja länttää siitä kaasun pohjaa kerrasta. Joo. Että itsellä huomasi datasta aikaisemmin, että vähän niin kuin yritti mennä kaasulle ehkä jopa aikaisemmin kuin Sepi. Sitten huomasi, että oli liikaa joutu nostaa ja sitten pääsi myöhemmin vasta kaasulle. Ja Sepi oli siinä, että se meni aina kerrasta kaasulle ja se oli aina varma siitä, että vauhti ei ollut liikaa ja pito riitti siihen, että se pääsi kaasulle. Ja sitten se oli aina ensimmäisenä kaasupohjassa. Niin, ja eikö se vielä ole silleen, just puhuit sitten pehmeästä jarruttamisesta, niin se perustuu siihen, että se vapauttaa jarrun aikaisemmin, sitten se rullaa osakaasulla, ja hän painaa kaasun, mun mielestä kaasun pohjaa sitten, kun se tietää, että nyt kestää mennä. Joo, kyllä. Ja sehän on hirveän, se on tehokasta, se ei näytä miltään, se ei tunnu miltään, mutta se on hirveän tehokasta. Joo, ja nopea tapa, ja sitten renkaat tykkää siitä. Ja aina jos renkaat tykkää, niin sulla on loppulenkistä paremmat renkaat kuin muilla. Ja sitten ne ajat voi tulla vähän itsestään. Nyt oikeastaan viime vuosina tuntuu, että on niin kuin päässyt siihen jarruttamistapaan lähemmäs. Että 17 ja 18 kun ajettiin, niin oli aina se tiukka jarrutus ihan viimeisellä metrillä. Ja sitten siinä on iso riski, että meneekö pihalle vai ei. Ja nyt tuntuu viime vuosina, että on päässyt siihen niin kuin NS-kertajarrutukseen, mutta se on semmoista 95% jarruttamista. Tavallaan, että jos näyttää, että menee leveäksi, niin siellä on pikkasen vielä lisää jarrutusvoimaa, ja sitä myötä tulee aina kertajarrutukset, ja pyörä säilyy vähän paremmassa kunnossa. Aivan. Miten, millainen tallikaveri Sebi oli? Tosi huippu. Ihan mun mielestä paras tallikaveri oikeastaan, mitä itse omistanut tai itsellä ollut, että oikeastaan tosi reilu tyyppi, rento tyyppi. Et siinä oli tietysti ennakkoluuloja, kun oli nähnyt telkkarista, mitenkä mestari käyttäytyy ja tavallaan, mutta Sepin kanssa meillä on ollut aina toisiaan iso kunnioitus toisia kohtaan. Mä muistan 2018, kun ajettiin VRC:tä Suomessa, niin mä olin testannut sitten, niin kuin, muistaakseni Sepin jälkeen, tehnyt keskilukko-ohjelma. Niin kyllä se oli tullut nöyrästi kysymään multa, että hei, miltä auto tuntui testissä ja mitä sä löysit sieltä ja minkälaisia muutoksia teit. Ja kyllä se sama keskilukon kartta löytyi sitten Sepiltä Shakedownissa vielä testattavaksi. Että tavallaan se oli rinnuksilla monta mestaruutta siinä kohtaa ja mä ajoin ensimmäistä vuotta VRC:llä, mutta se oli niin kuin valmis kuuntelee, tai ei sen kuuntelu oppilana siinä ollut, mutta niin kuin halu oppia. Ja tavallaan mä olin vahva Suomessa siinä kohtaa, niin se oli sanottu, että ehkä siinä oli vähän opittavaa multa. Niin se oli niin kuin pysty nöyrtymään siinä kohtaa ja ensi kertaa heitä kysyä, että hei, mitäs tämmöinen juttu? Mä muistan hyvin siis samat fiilikset Osierista, mitä se pääsi seuraa silloin. Mä ajoin silloin Montessa tämmöistä rengasautoa ja tämä oli 2018 ja sille piti sitten antaa niin kuin oma mielipide. Mä muistan, oliko se lauantai-iltapäivän pätkälle, kun kerittiin siihen huoltoon. Sitten se otti mut siihen sivuun, kun se jutteli Ilssin kanssa, että no mikä rengas. Mä sanoin, että no et varma valinta sulle on toi ja riskivalinta sulle on toi. Sitten se katsoi ja vähän huudasi sille, täällä on mitään tultu varmasti ajamaan, täällä vedetään kaasupohjassa ja rallia. Niin se oli itsellekin vähän semmoinen, aha,
Okei. Okay. Siis vaatimustasohan silloin oli ihan julmettu. Joo, kyllä. Mutta antaa sitten myös kiitosta. On parissa eri kisassa vähän sille hommia tehnyt, niin kiitosta myös tulee sitten kyllä. On. Mun mielestä on se, mitä itsellä on kokemus, niin se on vahvin siinä niin kuin hallitsemaan tiimiä. Mm. Sille, että se on korkea vaatimustaso, mutta se osaa priorisoida myös ne, että mitkä on tärkeitä suorituskyvylle, mitkä on vaan hienoja juttuja, että ei tarvitse olla hienoja hotellihuoneita kultaisella suihkulla. Nyt oli huono sana, mutta niin kuin hienoja hotellihuoneita. Mutta leikataan tuo äskeinen pois. Joo. Mutta siis se oli niin kuin osas hallita sen tiimin ja vaatimustaso oli korkea, mutta osas sanoa kiitoksenkin, mikä on tärkeä. Nyt ei pysty. Voit olla varma, että toi tulee sun johonkin giffiin. Teemu Suninen hotellihuone kultaisella suihkulla. Niin, osas motivoida tiimiä ja viedä sitä eteenpäin. Joo, kyllä. Tuo oli kyllä paha. No, tästä me selvitään. Sitten siirrytään vuoteen 2019, ja sulla vaihtui silloin kartan lukija jo 2018 lopussa. Ei nyt siihen tarvitse sen enempää mennä, mutta Marko Salminen, miten Marko Salminen valikoitui? No se oli oikeastaan siinä kohtaa niin kuin yksi aikalailla kokeneimmista suomalaisista karttureista. Että niin kuin karttureista nyt on vähän ehkä pulaa MM-tasolla ja niitä ei montaa ole. Ja siinä kohtaa tuntui ajatus hyvältä, että Salmisen kanssa homma voisi toimia. Joo. Mä pääsin silloin aika läheltä sitä teidän yhteistyötä näkemään ja olin siinä jollain tavalla vähän niin kuin auttamassakin jossain hommissa, mutta mikä siinä sitten, niin kuin, mitä sä pystyt sanoa, mikä siinä ei sitten ihan kuitenkaan natsannut, koska sitten jossain kohtaa vaihdos tehtiin? No siihen itsellä, mikä häiritsee niitä, niin tuli oikeastaan pieniä virheitä lukemisessa ja tietysti Marko joutui sitten tosi kovaan paikkaan, että ensimmäisiä VRC-kisoja ja heti pitäisi olla niin kuin taistelemassa hyvistä sijoituksista ja se oikeastaan ehkä itsekin oli niin kuin liian ankara siinä Markolle, että tuli niin kuin annettua heti palaute ja suoraan ja ehkä väärällä tapaa, että ei ehkä pystynyt niin kuin auttamaan tai tukemaan ehkä Markoa siinä kohtaa, että tavallaan se rupesi kääntyä vähän negatiiviseksi sitten omaa kommentointi Markon suuntaan ja tavallaan virheitä rupesi niin kuin sattua vähän ehkä enempi loppuun päin ja sitten siinä oikeastaan porukalla mietittiin, että mitä tehdään ja Lehtinen vahvalla kokemuksella oli niin kuin hyvä vaihtoehto siinä kohtaa, että vaikka tiedettiin, että Jarmulla rupeaa olemaan ikämittari lopussa ja että se ei välttämättä pitkä kartturina. Pitkään. Niin, kartturina, joo. Että se ei välttämättä pitkään tuu säilymään, mutta siinä kohtaa tartti niin kuin erittäin kokeneen kartturin, mistä se homma ei ainakaan jää kiinni. Niin, tässä nyt tullaan varmaan siihen. Mietiskelin silloin itse asiassa paljon tätä asiaa, kun sä oot niin hirveän vaativa itsellesi ja totta kai sä vaadit sitten kaikilta muilta, niin me ollaan joskus tässä puhuttu sunkaan muutenkin, niin koet sä ikinä, että se, että kun sä oot itsellesi vaativa niin kun valmistautumisessa, sitten itse kisan ajamisessa, joskus haastattelussa sä oot tosi turhautunut, niin oot sä ikinä miettinyt, että jos sitä ei olisi niin negatiivinen ja niin kuin ankara itselleen, niin voisiko se suorittaminen olla erilaista? No varmasti joo, mutta tuntuu, että se on itselle sopinut hyvin, että kaikki täytyy olla täydellisesti ja kaiken täytyy pelaa hyvin. Niin. Ja sitten se ei välttämättä kaikki ihmisten kanssa sovi parhaalla tavalla, että jos itsellä on vaatimus täyskymppi tai vähän ylitteen ja sitten jos kaikilla se taso tai mahdollisuus ei tuu siihen, niin sitten tietysti haasteita sitten luo jokaiseen suuntaan.
Niin, no sulla on, no sulla on noissa haastatteluissa sulla on semmoinen tietty jännä, hauska juttu, ei siitä tarvitse sen enempää sanoa, miksi sä niitä teet, kun siellä välillä tulee ihan puuta heinää, mutta kenen keskusteluista, kuka tämän aloitti, tämän kartturivaihdosasian, tämän prosessin? Mikä vaihdoksista? Tämä Jarmon vaihtaminen. No se oikeastaan tuli sitten niin kuin vähän tiimipäälliköiden puolelta, kun siellä tuli kyselyitä, että toimiko kaikki hyvin. Ja siellä oli vähän kommunikointihaasteita tiimin insinööripuolella ja sitten Markon kesken, että siellä oli, kielikin oli yksi haaste. Ja sitten tuli asioita, että Malkkomi kysyi, että onko hommat näin, ja mä sanoin, että no vähän on, mutta katsotaan mihin suuntaan se homma voisi kehittyä siitä. Ja sitten oltiin tilanteessa, että sieltä tuli sitten käsky, että no homman pitää muuttua, että oletko miettinyt henkilöä kuin Jarmo. Ja sitten siellä oli, no toihan nyt on hyvä idea, että voidaan kokeilla. Että itse oli vähän siinä tilanteessa myös se, että kun ehdotus tuli johtoportaasta, niin siinä ei niin uskaltanut väittää vastaan sitten, kun itsekään ei ollut sitä varmaa, että tuleeko se toimimaan hyvin ja se pitää sitten joka suuntaa toimia hyvin. Että mä sanoin sitten kartturin tehtävä yllättävän haastava, kun siihen joutuu kuskin kartturina ja isänä ja huolehtii paljon asioita ja tiimiin pitää sitten kommunikoida koko aika ja olla semmoinen multitaskaaja koko aika, että hoitaa asiat joka suuntaan hyvin. Niin, jos nyt vähän niin kuin kuitenkin mä näin sitä niin hirveän läheltä ja jos nyt miettii sun uraa tuossa vaiheessa, oli tosi, tosi noviisi vielä, tosi nuori kuski, niin se muutos mitä tapahtui, kun Jarmo tuli sun viereen ja mä näin Portugalissa sut ekaa kertaa, niin Sardiniassa. Sardiniassa, joo. Sardiniassa, kun sä nähtiin siinä hotellilla, niin sä olit aivan eri mies. No joo, kyllä se niinku muuttuu, että tietysti Markokin on hyvä kartturi ja hoitaa hienosti homman, mutta sitten kun oli MM-ralle ja tehdastiimissä, niin se homma on vähän erilaista, että vastuualueet muuttuu ja sitten itse joutui vähän luoksimaan tai katsomaan vähän kartturin perään niin, ja itsellä tavallaan ei ollut sitä kokemusta, että pystyisi hallitsemaan kaiken. Niin siis Marko on ammattikartturi, en tarkoittanut sitä. Joo, ja ei niin kuin ole tarkoitus yhtään sitä, vaan just se, että ei ollut riittävästi kokemusta Markolla siinä vaiheessa, kohtaa, että se olisi pystynyt tukemaan sua siinä kohtaa, mitä sä tarvit. Eli sä joudut vähän niin kuin, kun sun pitäisi kattomaan perään, niin kun sun pitäisi keskittyä niin pelkästään siihen sun rooli, eli ajaa sitä autoa, tehdä nuotit, katsoa videot, olla koko ajan valmiina, ja kartturi on se, joka huolehtii kaiken muun, mitä siellä tapahtuu, koska kuskithan, mehän ollaan vähän kuin pikkupoikia. Yksinkertaisia. Pikkupoikia, putkiaivoja, niinhän me miehet ollaan muutenkin putkiaivoja, niin se, että kaikki pitää sanoa, missä pitää olla milloinkin, ja mitkä vaatteet päällä, ja näin edespäin. Joo, kyllä. Tietysti Markulle oli kaikki siinä kohtaa uutta. Et nyt varmasti asia voisi olla, että ei toisin. Niin, kyllä. Mutta Jarmo toi siihen niin tosi paljon kokemusta ja NS-turvaa ja tavallaan siinä kohtaa, kun mulla ei ollut itsellä kokemusta, tietoa ja taitoa, niin mä tarvin siihen rinnalle toisen, kellä on. Mm. Ja Jarmo pystyi siinä kohtaa sitä tuomaan paljon. Niin, siis sun tekemiseen tuli se rentous. Sä et ollut epävarma, sä olit rauhallinen. Ja sä pystyt keskittyä. Teillä siis, en epäile, että teillä Markin kanssa ollut hauskaa, mutta kyllä se homma muuttui niin kuin kokonaisvaltaisesti hyvin paljon silloin. Joo, kyllä Jarmon kanssa oli hauskaa, ja vaikka siinä tulikin silleen niin kuin ajatuksia jossain kohtaa, että Jarmo on vanhempi kuin mun faija. Se on niin kuin oikeasti vanha, mutta silti autossa kun oltiin ja nuotilla kun oltiin, niin meillä oli aina hauskaa yhdessä ja tietysti se on pääasia, että tavoitteet on samanlaiset ja siinä kohtaa Jarmo oli tehnyt rallikartturiuran ja näyttänyt mihin se pystyy ja tavallaan sillä ei ollut mitään paineita minkään suhteen, että
se oli kartturi sen takia, kun se nautti siitä ja se tykkäsi siitä, että se ei ole niin kuin kokenut paineita itsensä vuoksi tai oman uran takia, vaan se tykkäsi siitä ja se halusi auttaa mua ja siitä se iso rentous tuli, että ei ollut Jarmolla painetta tehdä oma ura siinä. Niin, Jarmo oli niin kokenut, se oli nähnyt, kuitenkin nähnyt niin hirveästi siinä kohtaa jo, että se niin kuin, siinä huokui vaan se kokemus. Joo, kyllä. Sä pääsit niin kuin takaisin siihen sun tärkeimpään oppimis, tavallaan kuitenkin vielä hyvin nuori kuski oot niin kuin VRC-tasolla, niin silleen niin kuin keskittyy siihen oppimiseen. No, sitten 2020, se on tässä hyvin lähellä ja se tuli tämä ihana korona ja kaikki muu. Ja siinä kohtaa alkoi tietenkin talousasiat vaivaamaan. Iski tosi pahasti M-Sporttiin. Loppu testaamiset niin, ja auton kehittäminen. Niin millaista se on kuskina? Mun on hauska kysyä, kun mä oon itse ollut samassa tilanteessa. Millaista se on kuskina, kun sä tiedät, että joka kisaan kun sä lähet, niin sä oot alta vastaan? No on se erittäin haastavaa niin kun viedä uraa eteenpäin ja sitten totta kai se on haastavaa henkisestikin, että ainut asia, mitä sä haluat tehdä suurin piirtein elämässä, se on ajaa ja tulla paremmaksi ja kehittää ittees. Mutta sitten jos sulla ei ole testejä, niin sä et pysty kehittämään ittees ja sä et pysty kehittämään autoa oikein. Että tietysti alkukaus meillä nyt alkoi ihan kohtuu hyvin sille, että oltiin vähän perässä muita tiimejä vauhdillisesti, mutta kuitenkin pystyttiin ajaa vielä, niin kuin esimerkiksi Meksikosta pystyttiin ajaa podiumia, ja tavallaan kun oli vähän teknisempää, niin pystyttiin ajaa podiumia, ja se oli tavallaan niin kuin hyvä juttu. Mutta sitten kun se korona tuli, niin kaikki testit jäi pois, ja se oli niin kuin haastava kohta itselle, että vaikka kun Viroon lähdettiin, niin että ei saatu mitään testejä. Että mä hyppäsin shakedowniin ja siitä VRC:hen puolen vuoden tauon jälkeen. Niin kyllä siinä niinku kamala vauhtisokeus ja shokki tuli siihen itselle. Että kyllä niinku silloin ties, onneksi me nyt lähdettiin rakentamaan VRC2 autolla projektia ja sitten siihen Viron paikalliseen kisaan pari viikkoa aikaisemmin, että oli niin kuin vähän rallikokemusta ja tietoa ja taas siihen vauhtiin päässyt sisään. Niin se oli vähän helpompi ja pehmeämpi se laskeutuminen sinne VRC-rattiin, mutta kyllä se niin kuin harmitti tosi paljon, että tämä olisi meidän parasta, jos mä saisin puoli päivää ajaa edes testiä tai ajamaan pikkasen. Ja tietysti jos ei tiimillä ole mahdollisuuksia, niin sitä ei sitten pysty tekemään. Että se oli niin kuin tosi harmi homma, että niin kuin M-Sport ei pystynyt oikein tukemaan edes niitä treenikisoja, että ne ei niin kuin voinut millään tapaa tukea sitä, että kaiken joutui sitten niin kuin itse rahalla kerää ja onneksi Suomesta sitten löytyi hyviä ihmisiä sitten, kuka ymmärsi tilanteen ja pystyi aika pitkälti, ei nyt ilmatteeksi, mutta pitkälti talkoilla sitä sille, että siinä ei rahallisesti heidän kannalta ollut mitään järkeä, mutta halusi olla tukemassa sitten tiiminä mekaanikkopuolella ja insipuolella, että saatiin vähän ranteet ruosteista pois ja valmistauduttua paremmin sitten MM-ralliin VRC-autolla. Miten tuossa kohtaa kuskina, koska se vaikutti, sit rupesi vaikuttaa kaikkiin insinööreihin ja mekaanikkoihin, ja sitten kuitenkin kuskien pitäisi olla aika lailla niin kuin ketkä kantaa sitä tiimiä ja motivoi mekaanikkoja. Teitä oli silloin sinä ja EP ja Gassi siellä ajamassa Gassi ihan täysenä noviisina. Niin juttelitteko te EP:n kanssa ikinä niin kuin asioista tämän niin kuin hengen luomisen näkökulmasta? No kyllä me käytiin keskusteluita läpitteen ja tavallaan tiimihenkihän oli niin kuin mun ja EP:n välillä ainakin tosi hyvä. Mutta tietysti se rupesi sitten rakoilemaan siinä, kun tiimi oli niin kuin yhtä mieltä, että kuskit on paskoja. Ja me oltiin vähän sitä mieltä, että ei me nyt ihan huonoja olla. Että varsinkin Virossa justiinsa
oli tavallaan, että lähdettiin syyttelemään vaan toisia. Et toki varmasti meidänkin puolella oli kehitettävää ja lähdettiin aika kylmilteen siihen ralliin, niin eihän ihan sama mitä tekee ja kuka tekee, jos sun on puolen vuoden ajotauko tai tauko mistä tahansa, niin ensimmäiset metrit ja on vähän haastavampia. Eli ihan vaikka kävisit salilla tai jossakin, niin puolen vuoden tauon jälkeen tulee lihakset kipeäksi eikä, ja rauta tuntuu painavalta. Niin, ja puolen vuoden tauon jälkeen taisi tulla korvatkin vähän kipeäksi. Niin, niin. Mimmonen oli palaute kisan jälkeen? Ja kummalta, kummalta se tuli? Tuliko isolta pomolta vai pieneltä pomolta? Kyllä se ihan isot pomot tuli, että sai kuulla suoraan hänen mielipiteen. Se oli ehkä tavallaan haaste heillä tavallaan ymmärtää se tai hyväksyä se tilanne, että tavallaan jos ei ole mitään testejä ajettu ja osia ruvetaan käyttää viime vuodelta, niin vaikea sitä niin kuin kehitystä odottaa siellä. Mutta nyt vähän ollaan positiivisemmassa tilanteessa, että ainakin tuolla Suomen kilpailussa tuntuu, että tuli vähän ymmärrystä siihen, että jos ollaan viime kisoissa hävitty puosekkaa kilsalle, niin jos ollaan yhdellä testipäivällä siellä, niin on vaikea kuvitella, että me oltaisiin ajettu yhtäkkiä muut kiinni. Niin, kyllä. Että vähän ymmärrystä tullut siltä puolelta, mikä omaa tilannetta helpottaa. Että siihen niin kuin tulee mun mielestä ensimmäisen kehityksen mahdollisuudet, kun hyväksytään, että tilanne on tämä, ja lähdetään kehittämään, että miten me lähdetään tästä paranemaan, tai kuinka me fiksataan tämä ongelma, että ei olla vaan syyttelemässä toisia. Kyllä. Tilannehän ei nyt ole välttämättä M-Sportilla hirveästi tässä helpottanut. Se on ehkä vielä tietyllä tapaa, tai kaikessa asiat tehdään niin kuin, ei nyt voi sanoa minimipanostuksella, vaan sen mukaan, mitkä on tämän hetken resurssit. Mutta nyt teillä on kuitenkin, te olette jäänyt testiä nyt kuitenkin jonkin verran. Täytte Montteen, molemmat saitte ihan hyvät testit. Okei, olisipa nekin voinut olla paremmat, ja tunturi sentään yhden päivän. Niin, onko se helpompi lähteä, vai onko se kuitenkin vielä se, että kun ei ole sinne niin kuin suorituskykyyn ei ole kuitenkaan tullut vielä isoja parannuksia, niin onko se kuitenkin, niin kuin, millaista se oli lähteä esimerkiksi tunturiin? No on se ajollisesti helpompi lähteä, että tiedetään vähän, tai auto on vähän niin kuin tuttu, mutta sitten tavallaan se, että jos meilläkin tuli nyt Pirellin pyörät tonne noin ja mulla oli tasan yksi testipäivä ja muut tiimit oli oikeastaan jokainen ajanut 2 päivää, eli se tekee lähemmäs tai yli viikon lähemmäs 2 viikkoa per tiimi, niin kyllä se niin kuin tietää heti alkuun ja sitä on vaikea ajaa sitä eroa kiinni kehityksessä ja varsinkin kun kehitysosaa tai mitään tekniikkaa ei muutu, niin kehitysaskeleet on vaikea ottaa sillä puolella, että se nyt oli tärkeä juttu, että saatiin 1 päivä ja saatiin niin kuin omaan ajoon keskityttyä ja itse vietyä eteenpäin ja sitä kautta valmistauduttu ralliin paremmin, mikä oli niin kuin tärkeä juttu itselle. Niin, mä muistan monta testissä silloin laitettiin jotain viestiä, kun sä sanoit, että se rengas on hyvin erilainen ja sitten siihen yritit reagoida siltä osin, kun se oli siinä rallissa mahdollista, niin oliko se sitten tunturin testiä varten, niin kävittekö sitä asiaa ennakolta läpi, että tämä rengas kun on nyt aika erilainen kuin Michelin, niin muutoksia pitää tehdä vai miten, mitä se on mennyt? No joo, kyllä me sillä mentaliteetillä lähdettiin ja tavallaan M-Sportilla nyt, kun ei ole oikein varaosia tai muita johdutusmahdollisuuksia millään tapaa tai ei pysty sopeutumaan testissä, niin kyllä meillä sitten niin Suomesta otettiin Raikerin iskarit kokeiluun ja testiin, ja se oli meidän ainut mahdollisuus tuoda jotain uutta siihen ja tavallaan yrittiin valmistautua parhaalla mahdollisella tavalla testeihin. Ja tietysti ensimmäistä kertaa pitkään aikaa saatiin vähän muutosta autoa, mutta kyllä loppujen lopuksi lähdettiin sillä samalla paketilla, mikä on ollut aikaisemminkin, että kenenkään on vaikea tehdä tuosta yhdet iskarit ja sanoa, että ne toimii VRC-autossa meidän autossa. Että se on yleensä ollut useiten testipäivien työ ja kehitys se, että kun saadaan uusia johdituksia, osia tai iskareita viettyä sitä autoa ja eteenpäin kehitettyä. Sitten tullaan tämmöiseen lauseeseen, kun
Suorat vituttaa eniten. Joo. Mikä homma? No, lähinnä se, että tunturirallissa niin tiedettiin, että hitaalla sektoreilla pystyttiin ajaa pohjia ja olla niin kuin huippuvauhissa. Ja tuota, sitten kun tullaan esimerkiksi kakkospätkä moottoritielle ja otetaan siitä kaksekkaa turpaa, niin kyllä se ottaa päähän. Että tavallaan nopeilla sektoreilla vauhti, keskinopeus meni yli 140, niin ei ollut oikein paljon eväitä topsplitteihin sitten. Niin, siis mä nyt sanon meidän, kun mä oon niin lähellä tätä hommaa, kun mä valmennan Greensmithia hyvin tiukasti, niin jos olosuhteet olisi aina tosi vaikeat, olisi tullut lunta ja olisi pöpperyä, niin silloin tuolla autolla pärjäisi. Joo, vaikeimmissa olosuhteissa. Et Fiesta on siitä vahva auto, että se on, niin kuin, on helppo käsitellä ja käyttäytyy olosuhteissa kuin olosuhteissa samalla lailla ja semmoinen yksinkertainen auto ajaa. Et se on niin kuin se vahvuus ja niissä olosuhteissa nyt ollaan pärjätty paremmin, kun on ollut haastavat olosuhteet. Mä hyppään ihan nopeasti Montteen. Sitä, että me käytiin sen läpi silloin jo, mutta mä juttelin Malcolmin kanssa tuolla Montessa. Ja, mitä sä oot mieltä, tai kun se sanoi, että jos sun linja olisi ollut, sä olisit kääntänyt aavistuksen aikaisemmin sisään, niin vaikka sun vauhti oli siinä ihan pirusti, niin sä olisit selvinnyt siitä mutkasta. Se oli analysoinut sen niin, että sä käänsit liian myöhään mutkaan sisään. No, mä analysoin, että oli liikaa vauhtia. Vähän semmoinen tyhmä virhe siihen kohtaan, mutta mä olin laskenut silleen, että kun se oli pitkä mutka, kaksosainen mutka, ja sen jälkeen tuli vasuri. Että sinne mutkan loppuun pitää päästä sisään, että päästään hyvällä linjalla seuraavaan mutkaan. Mutta sinne ei sitten ikinä päässyt sinne niin pitkälle, että se lipes keskellä oikeata valkoisesta viivasta ja loppu onkin sitten kaikkien tiedossa. Niin, sä vähän muotoilit uudelleen Fiestaa, mutta siinä pätkällä ei muuten ollut yhtään tilannetta. Mä oon kattonut sen monta kertaa se onboardin, niin ei voinut sanoa, että sä olisit vetänyt hirmu riskillä siellä ja sen takia meni leveäksi. No ei, että yksi lukkojarrutus tuli siinä pätkällä. Ja sekään ei ollut mitenkään, että olisi mennyt leveäksi tai mitään, mutta ei siinä niin kuin semmoista yliyrittämistä ollut. Että pieni virhe siihen kohtaan ja isot seuraukset. Joo, ja kysymys tuli renkaista, niin Pirellihän on rungoltaan niin kuin hyvin paljon erilaisempi kuin Michelin. Joo, et rungoltaan se on niin kuin paljon pehmeämpi kuin Michelin, että sillä saadaan vähän niin kuin performanssia paremmaksi, pitoa paremmaksi, mutta sitten se on vähän epätarkempi ajaa. Elikkä moni kuski tuossa on nyt halunnut mennä huomattavasti jäykempään autoon, millä sitten kompensoidaan sitä pyörän laiskuutta. Voisiko tämä spekuloida ihan yhdellä sanalla, voisiko täällä johtua Fiestan vaisuus tästä rengashommasta? Että ne meni vähän testihommat tai jotkut ei ihan onnistunut, että he meni niin kuin renkaan takia valitsivat vääriä asioita auto. Voisiko olla semmoinen? No, koska se auto näyttää pirun pehmeältä. Niin. Joo, no siis Fiestahan on yleisesti pehmeä tai huomattavasti pehmeämpi kuin muut autot. Toyotasta oli nyt kyse. Mä kysyin, että olisiko Toyotan suorituskyky, kun se oli aika heikko, niin johtunut siitä, että kun ne on testissä ajanut jotenkin ja niin pehmeä. Siis Fordihan on myös erittäin pehmeä, mutta Toyota oli tietyn näköisessä paikoissa ja näytti vieläkin pehmeämmältä kuin Fiesta. No, kyllä se on paljon mahdollista. Ihan hirveästi en ole kerännyt muiden tiimien suorituskykyä analysoimaan vielä. Aika jännä. Enempi se on ollut niin kuin omassa tekemisissä se analysointi ja sitten vertailu käynyt tuohon Hyundain Oittanäkkiin. Joo. Muistaaksä Sarri, josta siellä 19 ja 21,5 kilometrin välillä on se, nostaa sinne vaaran päälle ja sitten on pitkä suora alamäkeä, sitten semmoinen kaksosainen vasen ja sitten se nyppysuora. Ja sitten tullaan pari vasemman jälkeen siihen oikeaan risteykseen. Muistaaksä tämän paikan? Ei pysty muistamaan. No se on kuitenkin legendaarinen, sä oot niin junnupoika, että sä oot tunturissa ollut kuin kerran, niin sä et voi muistaa, mutta toi tänäkin piti kaasua pohjassa 42 sekuntia. Joo, ne on pitkiä aikoja. Se on pitkä aika VRC:llä, hei.
Ja se ei näyttänyt miltään. Siis en tiedä, mitä he oli tehnyt ei minkäännäköistä momenttia, vaikka se veti sen kaksosaisen vasuri ennen sitä. Kyllä sä sen muistat, semmoinen, missä oli semmoisia rytkyjä, semmoinen hyppysuora sarjossa, siellä vähän 20 kilometrin kohdalla. Eli siis puhutaan Ykköspätkästä. kakkospätkä. Niin. Joo. 20 kilometrin kohdalla nostaa vaaran päälle, sitten on hemmetin pitkä alamäki suoraan, sitten semmoinen loiva oikee, vähän tiukempi oikee, ja sitten tulee semmoisia nyppyjä ylityksiä. Joo, joo. Niin se veti siihen sen hyppysuoran päähän asti kaasupohjassa, sieltä kun lähdettiin vaaralle nousemaan. Joo. Ei ole muut tehnyt sitä hommaa. Ei, meidän sanoa, että siinä on kyllä kuski ollut paikallaan ja autonkin täytynyt toimia. Kyllä. Tuossa jonkin verran laitettiin viestiä tai puhuttiinkin vähän sen, niin mun mielestä toi sun suoritus tuolla tunturissa oli hyvin lähellä sun parasta tekemistä, ja varmaan tallipäälliköt on ollut samaa mieltä, mutta kun se ei riittänyt nyt ton parempaan, niin mikä sun fiilis oli tunturista? No, oli niin kaksosaiset fiilikset, että tietysti omasta suorituksesta oli fiilistä, pysty olemaan siinä niin kuin omassa maksimissaan oikeastaan pätkästä pätkään, että koko aika oltiin siinä omien arvioiden sisällä, että 0,5 kilsalle suurin piirtein hävittiin, ja siinä pystyi olemaan sen melkein koko ralli. Et siinä puhutaan ihan muutaman sekunnin virheestä, yksi risteys meni pitkäksi lauantaina, ja seuraava oikea meni sen jälkeen pitkäksi. Mutta ne niinku virheet, tai missä pystyy sitten ajaa paremmin, niin niitä ei montaa paikkaa löydy. Et se oli niinku yksi lähelle parhaimmista suorituksista, ja iso tärkeä tekijä itsellä oli, että pomoilta tuli sitten kisan jälkeen kyllä kiitokset, että olit hyvän kisan ajanut, ja sitten vähän pahoittelu, että ei nyt parempaa riittänyt, mutta se ei ole ihan joka päiväistä Malkkomilta, että tulee kiitosta. No ensimmäistä kertaa kuulen sen. Ja se on niin kuin mun mielestä hyvä merkki se, että kyllä. Tiedostetaan ongelmat tai haasteet, niin niille voidaan tehdä jotain. Ja kun on yhteinen mielipide ja yhteinen päämäärä, niin asialle voidaan saada muutoksia. Onko ilmapiirissä tapahtunut sun mielestä jotain, kun niin kuin sanoit, on hyväksytty tämä tilanne, niin onko ilmapiiri muuttunut? No on se parantunut sitten, että toki Montessa nyt oli omansa haasteensa, mutta se oli pitkälti itse aiheutettua. Mutta sitten taas niin kuin Ruotsissa niin oli hyviä keskusteluita ja tavallaan se on mun mielestä tärkeää, että kaikki, ketkä on tiimissä, niin niillä on sama tavoite ja sama päämäärä ja tavallaan, ettei homma loppuu lyhkäisen, jos lähdetään syyttelemään toisia. Kyllä. Täällä on hyviä kysymyksiä tulee, että onko se tehosta pelkästään kiinni se suorilla sakkaaminen ja vauhdin puutte. Tuleeko se pelkästään moottorista vai tuleeko se välityksistä? Teillähän on aika pitkät välitykset, jos mä vertaan ainakin Hyundaihin. Joo. Meillä taitaa olla pisimmät. Nyt koska toi on vissiin vähän tullut lähemmäs, tai hyvinkin lähelle. Että. No mistä se tulee? Mistä se tulee? Siis jos se on tehoasia, teillä kuitenkin kulkua on niinku selkeästi enemmän, niin kerrotaan nyt katsojille, vaikka meille tämä on niinku ehkä tavallaan helpompaa, ymmärrettävämpää. Mistä se tulee sitten se, mihin se teho yksistään vaikuttaa, jos kulkua kuitenkin piisaa, niin kuin silläkin sarjopätkällä sulla oli kovimmat huiput. Joo. Mikä se on se osa-alue, missä te niin kuin eniten otatte käkättimeen? No vaikea sanoa, missä eniten, mutta tietysti nyt on se, että fakta on, että nopeilla hävitään. Okei, moottori on varmaan osatekijä, se on helppo analysoida moottoriin, mutta varmasti on myös alustakin. Ja siinä kohtaa, kun rupeaa olemaan downforceja paljon, niin todennäköisesti meidän alusta ei ole välttämättä aivan maksimaalisella tasolla siinä kohtaa, kun on vauhti yli 120 ja downforceja tulee paljon ja iskarilla voimat kasvaa, niin mä uskon, että muut tiimit on pystynyt sopeutumaan siihen muutokseen huomattavasti paremmin, että
kuitenkin yleisesti niin suomalaiset kuskit on ollut vahvoja isolla tiellä, nopeilla teillä, kun se on ollut luonnollista niin mulle kuin EP:llekin. Ja jos ottaa viime vuoden, niin maettiin joka pätkällä käytännössä sekunnin kahden sisään, jos ei virheitä lasketa EP kanssa. Kuka on ollut sun uran paras tallikaveri? Ja miksi? No kyllä Posierin sanon. Se on eniten mestaruuksia. Se on paras. Mutta siis on siis tosi reilu kaveri ja halunnut kehittyä ja tavallaan sen hyvä keskustelusuhde ollut koko aika. Ja se on niin pystynyt tiimiä viemään paljon, että tietysti Prinnuksilla kun on useampi mestaruus, niin se pystyy vaatimaankin sitten tiimiltä aika paljon ja sitten ei tarvitse itse kaikkien pyyntöjä suoraan tiimille tehdä. Millainen EP oli tallikaverin? Tosi reilu oli EP:kin, että tota, se oli ehkä silleen sääli, että ei niinku EP:tä silleen kerennyt niinku testeissä tuntemaan, kun ei ollut testejä, että se on enempi kisoissa sitten taas, kun jokainen joutuu keskittyä omaan tekemiseen, niin sitä yhteistyötä ei päässyt samalla lailla hieromaan yhdessä, mutta EP:n kanssa on itseasiassa helppo jutella ja käydä sitten ajatuksia ja miettiä läpi autosta, että tavallaan mä luulen, että maksimointiin se hyvin, mitä meillä oli läpikäytävään testeistä ja muuten kisoissa. Että tosi reilu ja mukava kaveri. Mä nyt vähän hypin näissä aiheessa, pyydän siitä anteeksi, mutta mä katson täältä teidän kysymyksiä. Niin, kun sä oot ajanut aika monen eri kartturin kanssa, niin kuinka kauan se sun mielestä vaatii, että se kartturiyhteistyö lähtee niin kuin rullaa, että se toimii kuin sveitsiläinen kello? Eikö se ole shakedownin verran, muistaakseni? Meillähän kävi Jarmon kanssa silleen, että se oli itse asiassa Portugalista Sardiniin ja vaihdettiin, ja siinä ei ollut testejä välissä, ja olisiko ollut kaksi viikkoa välissä. Niin tota, Jarmon kanssa käytiin kerran Suomessa nuottitreeni tekemässä, ja ensimmäisen kerran istuttiin yhdessä autossa shakedownissa. Okei. Ja tota, en muista, vedettiinkö me shakedownin jopa pohjat sitten. Taisitte vetää. Joo. Kyllä. Ja tota, sit mun mielestä alkoi myös ensimmäinen mettäpätkä alkoi pohjilla kans, että tota, ei se kauan auta. Ei. Tietysti miehistä riippuu paljon, että mitenkä lukutyyli sopii ja mitenkä työtavat sopii toisilleen ja meillä se niinku klikkasi heti. Tota, minkälainen kartanlukijan haastattelu, minkälaisen haastattelun sä pidät? Tai miten sä valitsit? Oliko se vaan niin, että kun Jarmo oli vapaa, niin Jarmo nyt tulee tuohon ja that's it, vai kävitsä jotain keskustelua? No aika pitkälti se on niin kuin ammattitaitoon pohjautuva. Että tavallaan toki henkilökemiatkin täytyy toimia yhteen ja yleensä ne toimii paremmin, jos tulee hyviä tuloksia. Mutta tota, pitkälti se oli kokemuspohjainen ja taitopohjainen ja tavallaan mitenkä nyt kemiat sitten jollain tapaa täytyy sopia ja ei siinä niinku mitään ihmeellisiä kuntotestejä käyty tai kielitestejä. Et tietysti Timolla ja Malkkomilla oli vahva kokemus Jarmosta ja ne pysty suosittelemaan sitä, niin siihen oli aika helppo lähteä. Aivan. Tota, miten Mikko valikoitu sitten tähän kauteen, kun Jarmon lopettaminen tuli tota tietoa? No se oli oikeastaan, että Mikon kanssa nyt homma oli niinku toiminut hyvin ja erittäin ammattitaitoinen kartturi. Että tavallaan syy, minkä takia silloin tuli vaihto, niin oli se, että yhdessä kun tehtiin töitä, niin ehkä tuntui, että meillä saattoi olla vähän erilaiset tavoitteet. Että tavallaan Mikko kommentoi paljon mun ajamista ja tekemistä, ja sitten tuli vähän niin kuin negatiivinen fiilis välillä, että kun itse oli tyytyväinen pätkäpohjiin, niin halusi iloita siitä, ja sitten Mikko kommentoi, että ajaessa, että tossa ja tossa tuli virhe. Että tavallaan siinä kohtaa rupesi niinku tulee niinku haasteita meidän välillä. Mikä niinku, totta kai Mikko halusi
oli erittäin motivoitunut ja halusi kehittää meitä. Mutta siinä kohtaa just tuli se, että kun rupesi tulla ensimmäisiä MM-rallipohjia, niin itse halusi iloita siitä. Ja sitten se oli silleen, että tossa ja tossa tuli virhe. Ja ensimmäiset podiumit, kun oli itse iloinen ja tyytyväinen, että nyt oli hyvä suoritus. Ja sitten tavallaan kaivettiin virheet esille, niin se rupesi niin kuin häiritsemään silloin. Tietysti Mikolla siinä kohtaa oli paljon paineitakin, että se oli ollut vaikuttamassa Timon suuntaa puhumassa mun puolesta, ja se valikutui sitten myöhemmin kartturiksi siihen, että meillä piti tulla tulosta koko aika, ja Mikko on ollut hyvin tarkka työskentelee ja vaativa, mikä on erittäin hyvä juttu ja mahdollistanut mun kehityksen pitkälti. Mutta siinä kohtaa ehkä tuli se, että jotain muuta tarvitsee siinä kohtaa, ja mä luulen, että nämä 2 vuotta niin on niin kuin auttanut paljon, että itse on kasvanut kokemuksen puolesta ja pystyy olemaan se johtaja autossa. Ehkä Mikoltakin on se pieni paine sitten tavallaan hänen urasta ja mun urasta jäänyt pois sitten, että mä oon nyt tekemässä omaa uraa ja tiedetään mun taidot ja kehityssuunta, ja tavallaan Mikko ei ole siinä enää niin kuin samassa paineessa sille, että tai vastuussa mun urasta, että sille oli niin kuin helpompi lähteä työskentelemään nyt, että molemmat ymmärtänyt ehkä omat virheet, ja nyt homma ja tiimityö toiminut erittäin hyvin. Niin, eli teillä oli vähän niin kuin parisuhde, ja sitten tuli niin pientä kränää, ja sitten olitte pari vuotta erossa, ja sitten kuitenkin vanha suola rupesi janottamaan, ja nyt se homma toimiikin sitten paljon paremmin. No vanha ammattitaito jännättää. Ei, mutta onhan... niin sanoma. Tietysti niin kuin ammattitaito edellä tuossa mennään. Ja, totta kai. Ja se Mikolla on aina ollut se, että, mutta sitten taas justiinsa jos tavoitteet tai fiilikset on erilaiset autokunnan sisällä, niin se sitten toi omat haasteensa siinä kohtaa. Ja kyllä. Nyt meillä taas kohtaa ne hyvin. Niin, siis onhan teidän tekemistä on nyt siisti kattu, ja siinä on se luottamus ja kunnioitus, ja tunturin maalissa taisi Mikko sulle sanoa, että tämä oli sun yksi ehjin viikonloppu tai parasta tekemistä tai jotain vastaan, mutta kuitenkin tuli niinku vuolaita kehuja. Joo, kyllä. Ja toki, eihän se ole pelkkää kehumista, että kyllä mekin tässä tällä viikolla tullaan tarkemmin käymään läpi, että mitä kaikkea me oltaisiin voitu tehdä paremmin rallissa ja minkälaisia virheitä me tehtiin esimerkiksi testissä, että mitä olisi pitänyt tehdä eri lailla. Miten paljon sä käyt kisojen jälkeen läpi just tätä asiaa? Katot sä itse paljon inkaareja ja mietitkö sä, koska nuotti on kuitenkin se mun mielestä tärkein juttu, tai ei tärkein, mutta yksi tärkeimmistä osa-alueista. Nuottitreeniä te käytte tekemässä, niin jos sä katot inkaaria, katotko sä nuottien kanssa, teetkö sä sinne jotain merkintöjä, että hei, ensi vuonna kun tonne ehkä mennään, niin toi mutka pitää katsoa tarkasti? Vai mitä sä analysoit noita kisoja? No ehkä yleisesti tulee vähemmän analysointia, niin kuin tavallaan nyt kun oli niin kuin nopeissa kisoissa ollaan hävitty ja tiedetään ongelman kohdat, niin varmasti analysointi on tarkempaa ja keskitytään insien kanssa enempi. Mutta jos kisat on mennyt hyvin ja tiedetään kehityskohteet, niin ei yhtä syvällistä keskittymistä ongelmakohtiin tule, vaan se enempi tulee sitten niin kuin ensi vuonna. Kun tullaan samantyyppiseen kilpailuun, niin katsotaan nuottivideot läpitteen ja korjataan virheet sieltä ja korjataan nuottia, jos pystyy ajaa eri tapaa, ja valitaan testitiet sitten sen mukaan, missä me ollaan enempi hävitty muille. No, millaista se on ollut valmistautunut näihin 2 kisaan, kun sun tämä kausi nyt on vähän valitettavasti johtuen tästä maailmanlaajuisesta tilanteesta ja johtuen myös tuosta tästä ihanasta koronasta, niin millaista se on valmistautua kisoihin, koska sunhan pitäisi niin kuin tykittää joka kisaan niin kova tulos kuin vaan ikinä, eli tuloshan ehkä niin kuin tuloksena oli sulle pettymys, mutta ajollisesti ihan hemmetin hyvä, niin uskotko sä siihen, että noi tallipomot, ketkä päättää asioita muissa tiimeissä, niin ne tietää tasan tarkkaan, mikä on tuolla autolla mahdollista ja mikä ei? Kyllä mä uskon, että tietää, mikä on mahdollista. Että tavallaan itsellä oli se, että
että hyväksyt työkalut ja omat lähtökohdat. Ja ainut tavoite, tai isoin tavoite oli, että otetaan maksimi irti, mitä saadaan. Ja kaikki päätökset ja rengasvalinnat ja kaikki oli riippuvaisia siitä, että ihan maksimit koetaan ottaa. Perjantai lähdettiin 6 pyörällä ja lähdettiin aika isollakin riskillä, että ensimmäisellä sarjon pätkellä taisi olla 3 tilannetta, mihin se leikki olisi voinut päättyä. Mutta se oli niin kuin tietoinen valinta, että haluttiin hyvät lähtöpaikat siitä. Se oli teknisin pätkä. Niin mä tiesin, että tuolla jos jossakin on mahdollisuus iskeä ja laittaa hyvät ajat tauluun. Ja se sitten vähän nyt epäonnistui. Että tavallaan sektoripohjat laitettiin sinne hitaallisiin sektoreihin, mutta sitten kun tullaan kutosvaihteella pitkiä matkoja kaasupohjassa ja kutosvaihteen mutkia, niin siellä hävittiin niin paljon, että ne eväät oli syöty siinä perjantain jälkeen aika lailla, että tiedettiin, että maksimi pitää ajaa ja riskejä ottaa, ja isoin tavallaan, mikä itseä harmitti, että tavallaan ne riskit, mitä itse otti, niin ne ei niinku kantanut minkäänlaista hedelmää, että ne oli vähän niin kuin ns. Turhaa otettu, mutta aina se, mitä sä pystyt riskirajalla ajamaan, niin kehittää sua kuljettajana ja auttaa myöhempiä vuosia. Turhauttiko? Miten paljon? Kyllä se turhautti. Että tavallaan just se, että ajettiin 8 tai mitä liekään oltiikaan ja ei saada tuloksia. Ja itse tietää, että tuommoisessa rallissa niin on varmasti niin kuin erittäin vahva kuljettaja. Että itse lasken tuommoiseen ralliin itteni äkkiä 4-5 joukkoa kuskillisesti ja noita lähtöpaikoilta olisi pystynyt ajaa 3 joukkoa. Kuinka, siinä perjantaina niin, sai kuitenkin hyötyä aika paljon. Kyllä. Kuinka paljon sä luulet, että te annatte tehoissa tasoitusta? No tehoissa ei varmaan hirveän montaa hevosvoimaa. Mä en usko, että siellä niinku 5-10 hevosvoimaa enempää on. Että nopealla tiellä sit tulee myös se alustan toimivuus varmaan vaikuttaa kans, että koko paketti pitää viedä aivan äärimmille, että kerkiää MM-rallissa kärjessä ajamaan. Mitä osa-aluetta pitäisi nyt niin kuin, jos sä saisit nyt soittaa Malkkomille tai soittaisit Malkkomille, niin mikä osa-alue on semmoinen, mistä sä luulet, että olisi helpoiten tässä tilanteessa, missä nyt ollaan, niin olisi helpoiten saatavissa suorituskykyä lisää? No tällä hetkellä moottori, koska meillä on se moottori. Se ei vaan niinku, luokitusta ei saatu valmiiksi tonne noin. Että sieltä tulee muutama hevosvoima lisää ja sit mä uskon, että sit me ollaan niinku 1, 2, 3 hevosvoiman sisällä kaikki tiimit keskenään. Ja sit tietysti johituksen puolella ollaan todennäköisesti perässä, että se on ollut niinku, se tulee olemaan isompi haaste ja se tulee olemaan pidemmän työn takana sitten se kehitys, että moni muu tiimi on tuo joka testeihin iskareita kehitettäväksi ja on monta päivää testataan ja valitaan paras sieltä ja sitten mennään uuteen testiin ja taas tuodaan monta iskaria ja valitaan sieltä paras ja se kehittyy pikkuhiljaa, että se on semmoinen pidempi haaste tai työnsarka, mikä ei välttämättä täksi vuodeksi tule mitenkään valmiiksi meillä. Että se on enemmän sitten, että jos siihen uuteen autoon sais sitä puolta vietyä, niin se olisi niin kuin hieno ja tärkeä juttu. Osaatko sä sanoa mitään sun jatko-ohjelmasta? Tiedätkö sä esimerkiksi vielä, että ajatko sä Kroatiassa? En tiedä. Että sen mä tiedän, että tämän vuoden ajopuku valmistuu Kroatiaan. Okay. Se on niin kuin yksi juttu, mutta sehän ei merkkaa vielä mitään, että me saataisiin autoa sinne. Mutta Portugali viimeistään, että toi itse Ritsi ja Malkkomi sano kisan jälkeen, että he haluaa, että mä ajaisin Kroatiassa, mutta heillä ei ole budjettia siihen tällä hetkellä. No mutta hei, mulla on sulle töitä, koska mä sinne kuitenkin joudun menemään, ajan pätkät läpi, niin sä voit laittaa sen uuden puvun ja sä voit ajaa sitä autoa. Mä voin toimia Mikko Markkulana ja vedetään siviiliautolla niin vähän rallia. No kyllä se olisi
kaikki kotiinpäin, että jos Kroatia jää ajamatta, niin kyllä mä sinne haluan mennä ja nuotittaa ja tavallaan ajaa edes katsojana sitten rallin läpitteen ja sitten on niin kuin enempi työkaluja opiskella ja valmistautua sitten seuraavana vuonna, jos se on kalenterissa uudestaan. Niin, miten tärkeänä sä pidät sen, että ainakin käy tekemässä nuotit? On se erittäin tärkeä niin kuin seuraavaan kautta ajatellen, että tavallaan uusiin ralleihin on tosi vaikea valmistautua, jos ei ole videoita ja ei ole nuotteja tai mitään. Se on sitten järjestäjän videot ja sitten niitä katsellaan ja järjestäjän videot on aina erilaisella kuvakulmalla ja erilaisella kameralla, niin näyttää aina erilaisilta. Mm. Sitten jos sulla on omat nuotit siinä ja oma tuttu kamera, niin sä voit siitä videolta aika pitkälle tehdä nuotin tai niin kuin muuttaa jonkun mutkan yhden asteen nopeammaksi tai hitaammaksi, kun sä tiedät ja tunnet sen oman kameran. Mitkä rallit, tämä on ehkä vähän turha kysymys, mitkä rallit sä haluaisit ajattaa? Mä tiedän, mitä sä sanot, mutta monta sä luulet, että tässä tilanteessa kun ollaan, niin monta sä pääset ajamaan? Niin kuin VRC:llä ainakin. No kuudesta ollaan sovittu, joo. Mutta kyllä tuo Suomen rallissa nyt puhuttiin, että todennäköisesti tullaan ajaa enempi, mikä on hyvä uutinen ja se voi olla 8 tai 9 nurkilla ja sekään nyt ei ole vielä täyssarja, mutta tuosta ei tiedä, että jos korona syö muutaman kilpailun, niin sitten se onkin yhtäkkiä täyssarjaa. Mutta toki seuraavat viikot nyt näyttää, että lähdetäänkö me sinne Kroatiaan vai ei. Jos Suomea ei lasketa mukaan, niin mikä kisa on sun lempikisa ja miksi? No ehkä sanoisin Portugali. Ja se on ollut semmoinen kilpailu, mistä aina itse tykännyt. Sora nyt ei välttämättä hirveän kaukana niin kuin suomalaisista, sillä että suomalaisen on helppo mennä sinne, että se ei ole ihan katastrofaalisen hidasta tai teknistä. Ja tietysti iso osa on siitä, että siellä on pärjännyt hyvin, niin siitä tykkää. Sähän on ollut hyvä asfaltillakin, niin onko se tämä karting-tausta, miten paljon se on auttanut sua sun mielestä sun asfalttiajamisessa? No ehkä alkujaan karttingissa kun lähdettiin niin ralliin, niin asfaltti oli pitkään heikkoa sitellä. Mm. Ja se perustui paljon siihen, että asfaltilla on aivan järkyttäviä pidon vaihtelut mutkasta toiseen riippuen paljonko siellä on leikattu ja paljon siellä on mutaa ja hiekkaa. Ja tavallaan alkuun se tuotti jopa haasteita, kun oli karttingin tausta ja opittu ajolinjat ja opittu asfalttiajamista, kun sille ei loppujen lopuksi ole mitään tekemistä. Sitten varsinkin, jos jossain Saksassa ajetaan, niin se ajetaan, missä auto mahtuu menemään, ja siellä mennään niin kuin mahdollisimman puhtaalla linjalla. Ja yleensä se on aika väärä se linja. Mm. Mutta sitten myöhemmin, nyt viime vuosina, on pystynyt sopeutua siihen pidonmuutoksiin ja sopeutua sitä omaa asfalttiajamista myös niin kuin ralliin, että siellä on niin kuin tiettyä asfalttitaustaa, mitä pääsee varsinkin Espanjassa hyödyntää enempi. Mm. Mutta siellä on myös sitä rallipuolta Saksassa ja muissa. Että siellä pitää olla puhtaalla linjalla ja pystyy lukemaan se tietä, että paljonko siellä on pitoa käytettävissä. Tiedätkö sä jo koskaan jonkinlainen uusi auto, niin pääsee ajamaan testiä? Malkkomi jossain oli sanonut, että maaliskuun aikana. Ja hän varmaan ekana ajaa sitä niin kuin aina perinteisesti. No joo, ilmeisesti auto itsessään on aika valmis. Joo. Että tuosta Toyotan puolelta nyt taisi tulla jotain uutisia, mitä ei välttämättä saa sanoa, mutta siellä oli ilmeisesti jotain haasteita hybriditoimittamisessa, että se ei välttämättä niin kuin täytenä autona ole valmis, mutta meidän tiimillä nyt ilmeisesti auto on aika pitkälti valmis, se odottaa sitä hybridiä, että en tiedä, missä kohtaa ne tulee sitten tarkemmin, että katsotaan, aika näyttää, missä kohtaa tulee hybridit tiimeille. Ja katsojat, vaikka nyt luulette, että me paljastellaan tässä jotain uudesta autosta, niin ei paljastella, ne on luottamuksellisia asioita. Ja niin kuin Mika Salo sanoi, vaikka minä ne tietäisin, niin minä en niitä kerro. Se on valitettavasti silleen. Saattaa... Kyllä siellä niin kuin tiimikin on
aika hyvin sekoittanut pakkaa mun suhteen, onko se Fiesta vai kuka, Puuma, kun kummastakin on puhuttu ja kummatkin on ollut uutisissa ja sitten on sanottu kummastakin, että niitä ei ole, että en tiedä, mitä se tulee sitten olemaan. Niin, se selvii sitten, kun se selvii. Vieläkö me halutaan kysyä jotain Teemulta? Tämä on ollut mahtava, ja katsojatkin on tykännyt. Onko 14 MM, hetkonen, 14 vai 12? 12. Onko se sopiva määrä vai lisää? Mun mielestä se on aika sopiva määrä. Että tavallaan 12-13 MM tuntuu, että niihin pystyy vielä hyvin valmistautumaan. Sitten jos rupeaa olemaan hirveästi tuplaviikonloppuja, eli siinä on vaan viikko välissä, periaatteessa katsojilla, niin tarkoittaa sitten, että mennään suoraan seuraavan kilpailuun, meillä otetaan nuotittaminen heti alkuun, niin siinä kohtaa se menee niin kuin haastavammaksi. Että mutta nyt kun on kokemusta vähenempi ralleista, jos on tuttuja ralleja, niin se ei ole niin paha haaste, mutta ura alussa pari vuotta sitten, niin se olisi ollut tosi vaikea paikka, kun ei ole niin kuin aikaa valmistautua uusiin ralleihin samalla lailla kuin muilla. Että nyt jos ajetaan Portugaliin Sardiniin ja jos on tuttuja pätkiä, niin sen valmistautuminen on sinne paljon helpompaa, kun me ollaan jo 4-5 kertaa kokeiltu ne pätkät, että mikä paikka menee nostamatta ja mikä paikka ei mene. Aivan. 5 viimeistä kysymystä ei tarvitse hirveän pitkään spekuloida, mutta mä luulen, että nämä on asioita, mitkä on sun uraa ehkä merkityksellisiä. Äiti ja isä? Tosi tärkeitä. Tärkeä tiimi, mistä se on lähtenyt. Ja meillä oli kartingissa pitkälti sille, että me kierrettiin perheen kanssa Suomea. Et me oli parhaimmillaan ajettiin reilu 20 kilpailua ja siellä oli, äiti oli ruokahuollossa ja asuntovaunussa tekemässä ruuat ja faija oli sitten mekaanikkona. Ja syy, minkä takia faija oli mekaanikko, niin asia hoitui hyvin ja siinä säästi sitten paljon, kun ei tarvinnut mekaanikkoa ostaa siihen. Ja meillä oli vähän ns. Erikoinen isä-poikasuhde siinä kohtaa, että tavallaan kun mä olin 15-16-vuotias, niin meillä niin kuin isä-poikasuhde toimi hienosti ja tavallaan kisoissa niin se oli niin kuin kuski-mekaanikkosuhde ja tavallaan sitten se poika-isäsuhde jäi pois ja sitten tavallaan kilpailun jälkeen oltiin taas isä ja poika taas. Että siellä niin kuin teiniaikoina niin ei ollut riitoja ja semmoisia ainakaan kisoja aikaa. Timo Jouhki. Manageri, viimeinen tuki ja turva. Että tietysti ilman Timoa ei varmastikaan oltaisi näin pitkällä, että kyllä siinä on ollut iso tuki ja turva tavallaan. Ja mä sanoisin, että managerina erittäin ymmärtäväinen, että tavallaan alkuvuosia muistan, kun lähdettiin ajaa MM-sarjaa, niin se halusi huolehtia sen, että kuskilla on hyvä olla. Että se oli silleen, että paljon sä täytät kuukausipalkkaa, mikä sun tulot on. No, mä asun porukoilla tässä näin, että mun tulot tai menot on niinku 500 kuussa ja porukoille vuokraa 200, että ei näe mitään, että mä en tarvitse paljon. No, hoidetaan ton verran ja tavallaan se mahdollisti aina sen rehdisti sen, että sitten kun muutettiin vuokralle asumaan ulos, niin sitten palkkakin vähän sen mukaan nousi, että oli tavallaan normaali arki turvattu ja se tavallaan niin kuin normaali eläminen turvattu, että sitä ei tarvinnut stressaa, että riittääkö nyt raha puhelinlaskuun vai ei, vaan se halusi varmistaa, että kuskilla ja ihmisillä on hyvä olla ja tavallaan se oma elämä turvattuna, että pystyy keskittyä ralliin. Niin, Timo Jouhki, jos täytyy joskus yrittää Timo saada vieraaksi, se olisi mielenkiintoista, koska Timon ehkä magein tyyli just toi on ollut, siis kaksi asiaa, se, että Timon kuskit ajaa aina ihan pirusti, jotta saadaan sitä rutiinia nostettua ja sitten se pitää huolta. Se on niin kuin Timon kanssa varmaan mahtavinta. Mulla on iso kunnioitus miestä kohtaan kyllä. Et silloin esimerkiksi 2015 vuonna, kun me saatiin se Toyota Junnu-ohjelma aikaiseksi, niin siellä oli X määrä MM-ralleja, olisiko ollut 6 tai 7. Ja Timo oli sitten mieltä, että enemmän pitää ajaa, niin se sitten hoiti ja kustansi ne. Ja se oli niin kuin
tärkeitä vaiheita siinä kohtaa, että mulla oli kuitenkin vuoden kokemus vaan NS-rallista, ennen kuin lähdettiin MM-sarjaa, niin kokemusta piti saada erilaisista ralleista, ja se hoisi sitten sen osapuolen. Voiko sanoa, että se on sun uran tärkein mies? No kyllä se kilpailee ihan isän kanssa, kuule. Niin. Tärkeimmästä tittelistä. Aivan. Malcolm Wilson. Tallipäällikkö. Haastava, vaativa välillä. Mutta eikä vittuile yhtään. Pientä ymmärtäväisyyttä nyt näyttää löytyvä. Eikä vittuile yhtään ikinä. No viime vuonna on vittuillut ihan rehellisesti. Mutta kyllä mä sanoisin, että sekin on niinku erittäin ymmärtäväinen ja paljon nähnyt rallikuskeja, että näkee vähän sitäkin puolta. Että kysin niinku mun mielestä hyvä keskusteluyhteys, kun on, niin huomattavasti helpompi puhua ja neuvotella päällikön kanssa. Sitten Teemu Suninen. No nopea rallikuljettaja Suomesta. Että. Hyvä. Mutta mihin Teemu Suninen pyrkii urallaan? No kyllä ensimmäinen tavoite on se, että päästään kunnolla ammattimaiseen VRC-tiimiin ja taistelee niin kuin tekee töitä sillä tapaa niin kuin itse haluaisi, että päästään ajaa kunnolla testiä ja päästään valmistautumaan kunnolla kilpailuihin ja ajaa mestaruudesta. Jos saisit, kyllä se niin, jatka vaan. Ensimmäinen ykköstavoite on ja sen jälkeen sitten maailman mestaruus on päätavoite, mistä haluaa lähteä ajamaan. Onko se mahdollista? Se maailman mestaruus. No mä näkisin, että muutaman vuoden päästä se on mahdollista. Että toki nyt on erittäin haastavaa ja vaikeaa, mutta sitten jos ja kun päästään testaa kunnolla ajamaan, niin mä näen, että muutaman vuoden päästä se on mahdollista. Täällä on joku kysynyt tuosta Kaihoavara EK:sta. Antti, itse asiassa Antti L, it gets faster now Twitterissä, hyvin aktiivinen ja mahtavia asioita tekee siellä puolella. Kiitos Antti. Kaihoavara EK:lla sä jäit 4 minuuttia, mitä tää menee? 12 sekuntia jäit jollain nopealla osuudella, mikä kesti Elfinillä 4 minuuttia 20 sekuntia, keskituntinopeus oli 154, jäit 12 sekuntia, muuten sillä EK:lla jäit sekunnin. Joo, semmoisia ollaan samalla lailla analysoitu. Kroatian mennessä opettelet sanamon analysoitu. Niin, analysoitu. Mutta tosiaan, just siellä keskinopeus, kun oli niin kuin korkea 140-150, niin meille tuli aikatappio hyvin rankasti. Ja se nyt on ollut suunta muissakin nopeissa ralleissa, että esimerkiksi Viro viime vuonna. Että teknisille osuuksille, kun päästiin ajaa hitaampia mutkia, niin ollaan kärkivauhissa. Ja sitten nämä kutosvaihteen mutkat tuli haaste. Aivan. Jos saisit valita 3 tallikaveria tällä hetkellä, niin ketä ne olisi? Mä lähtisin Sepillä, tai tänäänkillä. Mm-hmm. Ihan siitä syystä, että no miksei Kallekin nyt ole kuumimpia nimiä. Johtaa sarjaa, mutta ehkä kokemus on vielä Oitin ja Sepin puolella, että yksi erittäin kokenut kuski siihen, kehen sä pystyt itse vertaa ja tiedät, että jos sä pystyt sen voittamaan, niin sä oot oikeasti kova kuski. Ja myös niin kuin oppia siltä. Ja toisena lähtisin ehkä Esa-Pekka Lapin kanssa. Että Eepi oli tosi rehti, mukava tallikaveri. Ja mä näin, että meillä oli niin kuin tiimityö pelasi hyvin yhteen, mutta sitten oli sellainen terve kilpailu siinä, että kummankin piti viime vuonna voittaa ja toisemme, ja aika useasti löysimme itsemme sekunnin kahden sisästä taistelemassa toisia vastaan. Että se oli sellainen niin kuin tilanne, mikä varmasti puskee kumpaakin eteenpäin, kun kummankin piti voittaa toisemme.
Aivan. Olihan teillä, teillä oli hyvä kapina, mutta teillä oli hyvä meininki kyllä siellä noissa kisoissa. Että se oli hauska seurata. Jos sä nyt saisit valita Hyundai Toyota M-Sport Kroatiaan. Mikä auto? No kai me sillä M-Sportilla lähettäisiin silti. Se nyt on tuttu. Mulla oli tuttu, mutta äänitys Malcolmille käytössä, että katsotaan miten ja sä sanot jotain muuta, niin mitä olisi tapahtunut. Mutta tietysti pidemmällä tähtäimellä, niin jos ajatellaan, niin kyllähän se on se paikka, missä pääsee testaamaan ja kehittää itsensä. Että kuitenkin mä oon aina ajatellut sille, että rallin aikana sä otat itsestä maksimi irti, teet maksimisuorituksen ja sitten testeissä ja treeneissä keskityt omaan tekemiseen ja itsesi kehittämiseen ja mahdollisesti tapojen muuttamiseen. Että se olisi niin kuin haave tässä lähiaikoina. Se voi olla myös M-Sportti sitten, jos asiat muuttuu. Jos ei susta tule Teemu rallin maailmanmestari ja ammattilaista, niin mä voin rupea sun kampanjapäälliköksi, niin tehdään susta pääministeri, koska tuo vastaus oli niin poliittinen. Mutta se on ymmärrettävä. Sä oot töissä, sun on pakko sanoa. Mä oon töissä. Palkka tulee. Palkka sieltä, tulee. Niin. Huippupalkkaa. Niin. Ai niin, no joo. Sekin vielä. Melkein. No, mutta onhan sulla asiat ihan hyvin. Mitä uran jälkeen? Tuskin oot vielä miettinyt, mutta tuleeko se ole moottoriurheilupainotteista tai olko tämä nyt viimeinen kysymys, koska muuten tämä on venynyt. Se on 2 tuntia. Niin, tässä menee. Tämä on hauskaa jutustelua, niin tässä kestää. Joo, kyllä aika meni nopeasti. Niin, mutta mitä uran jälkeen? Ralliuran jälkeen tai ammattilaisuran jälkeen, niin näkisin itteni kuitenkin, että itsellä olisi hirveästi annettavaa niin kuin rallin parissa. Niin kuin niin valmennuspuolella kuin sitten tiimin tukihenkilöinä tai kuskien tukihenkilöinä, että mitä enempi tiimissä on ihmisiä, ketä pystyy niin kuin antaa informaatiota kuskille teistä tai olosuhteista, niin sitä parempaa se on ja kuljettaja pystyy niin kuin näkemään sen niin kuin kuljettajan näkökulmasta, eli se olisi niin kuin parasta mahdollista informaatiota silloin tiimille, että ihan sama juttu, ja Kaarimaisteri on nyt tehnyt Toni paljon hommia niin kuin Toyotan puolelle ja pystyy siellä antaa sitä tietoa, että moni ihmettelee, että mitäs järkeä tuossa on niin kuin vanha kuski säämiehenä, että osahan kuka vaan katsoa, tuleeko taivaalta vettä vai paistaako aurinko. Mutta sieltä tulee sitä informaatiota niin kuskin silmiin, ja se on niin kuin tärkeää meille kuskeille, ja tavallaan pystytään tekemään sitten kuskin näkökulmasta parempia rengasvalintoja. Mä palkkaan sut Christian Sulberg coachingiin koesopimuksella sit, kun sä lopetat uran. Ton kommentin jälkeen, kun sä kehuit vaan Tonia, niin en maksa palkkaa, mutta pääset niin. On siellä joku K-Sulbergkin ollut auttamassa. Ja itse asiassa täytyy iso kiitos testiteistä tunturiin. Sanoin näin julkisesti, että Krissi oli jäämässä. Tai ties tietysti paljon, mitä tunturalli tulee olemaan, ja ties sitten testiteitä paljon, niin muistan edelleenkin kommentit tiimille, mitä sanoin testiteistä, että on tosi hyvä testit, ja että on pikkasen niin kuin nopean puolella, niin kuin NS niin kuin rallissa on niin kuin nopeet, ja että ihan niin kuin tosi hidasta ja teknistä puuttu. Että jos haetaan ihan täydellistä testitietä tunturiin, mitä ei mistään löydy, että sä et 6-7 kilsan pätkälle saa pitkiä mutkia, nopeita mutkia ja pomppusta ja rytkystä ja kaikkea, mutta se istui hyvin sinne ikkunaan ja oli just sillä alueella, missä meillä oli haasteita auton suhteen ja, tai kuskin, miksei kuskin suhteen, että erittäin hyvin oli ikkunassa, mitä ralli oli ja missä me tarvittiin testiä. Voi, kiitos. Mä luulen, että tähän on Teemu hyvä päättää. Joo, iso kiitos. Kiitos. Katsojille ja sulle, että jaksoit järjestää. 2 tuntia meni nopeasti. Niin meni. Nopeasti, ja tuntui, että olisi varmasti olisi ollut aihetta vieläkin
käydä läpi. Niin kuin me Lampisen Simon kanssa, koska Simo oli silloin, niin me ei päästy vielä ollenkaan valokuviin, niin otetaan uusiksi kauden kohdalla. Katsotaan, miten tuo kausi tästä etenee. Toivottavasti päästään kaikki nuo rallit kiertämään, kun minäkin koko sarjan kierrän, niin otetaan jossain kohtaa uusiksi. Joo, ilman muuta. Mutta ei muuta kuin oikein mahtavaa iltaa sinne missä nyt ikinä oletkaan. Ja mehän ajelemaan iRacingia ja huomenna saa ajaa Trellettiä kuulemma ovaalia, niin mä oon pirustin. Niin. No, me oli vähän puhetta, että oli nopeat mutkat, oli haastavia, niin lähdetään treenaamaan sitten ovaalia sitten. Jos sitten vasempaa suuntaa kääntyvät mutkat opittaa sitten ajaa kovaa. Niin ja hei, Teemuhan striimaa myös. Teemulla on oma Twitch-kanava. Ottakaahan Teemu seurantaan. Teemu kannattaa käydä haastelemassa. Teemulla on oma striimi. Se on Teemu Suninen. Eikö se ole? Ihan Teemu Suninen vaan. Teemu Suninen. Twitch.tv kautta Teemu Suninen. Niin ottakaahan Teemu seurantaan ja menkää Mitä nyt tää rupesi kaikuu korvissa? Mä otin sun kanavaa heti seurantaa tässä. Niin menkäähän seuraa Teemua. Siihen tuli linkki. Kiitos Teemu ja toinen Teemu. Ja kiitos Teemu tästä. Kiitoksia katsojille ja kaikille hyvät illat. Palataan. Moi. Morjesta.